Hei tosiaan kaikille ja tervetuloa tänne Areenaan Jyväskylään. Ja mä sanon ihan, on Joonas Nikkanen ATT-hankkeesta ja sanon ihan muutaman sanan tästä teknisestä puolesta. Eli tämä tilaisuus videoidaan etälähetyksellä. Ja meillä on tosiaan käytössä semmoinen viestiseinä, että millä etäyhteydelläkin seuraavat voi osallistua tämän tilaisuuden ohjelmaan. Ja se löytyy tosiaan avointiede.fi kautta Areena. Sieltä löytyy linkit sekä etäyhteyteen tietysti, mutta myös tuohon viestiseinään, mihin kaikki pääsee kirjoittamaan ja näitä pyritään sitten huomioimaan tai niin kuin ottamaan aina kun huomataan, niin sieltä esille. Tosiaan luovutan nyt puheenvuoron Maria Kokolle ja hän voi itse esittäytyä. Kiitos. No niin. Tervetuloa munkin puolesta tänne Jyväskylään paikalla olijat ja sitten kaikki etäseuraajat. Toivottavasti tekniikka toimii ja saadaan mahdollisimman innostava keskustelu tästä aikaiseksi. Tosiaan mun osuuteni tässä lähti liikkeelle siitä, että Jessica otti kesällä yhteyttä, että ryhdynkö moderaattoriksi tähän tilaisuuteen ja tietämättä yhtään mihin tämä johtaa, niin lupauduin. Ja me ollaan saatu kivasti kyllä huomiota täällä yliopiston viestintä on muun muassa huomioinut oikein mukavasti meidän tämän tilaisuuden ja tämän merkityksen. Merkitys on ymmärretty, eli tämä on myös meidän henkilöstökoulutusta tässä sitten samalla. Ja me ollaan saatu tänne panelisteja paikalle ja ajatuksena oli, että kukaan ei PowerPointteja esittele, vaan todellakin keskusteltaisiin asiasta. Mä taisin itseni taustasta sen unohtaa kertoa, että mä oon yliopiston kirjastolta informaatikko ja tutkijapalveluiden koordinaattori. Ja sitten on näissä kansallisessa tuulihankkeessa ohjeryhmän työskentelyssä mukana ollut tuosta kesästä lähtien. Mutta tehdäänkö näin, että lyhyt esittelykierros aivan ensimmäiseksi, aivan vaan nimi ja mistä tulet? Katarina voisi aloittaa. Joo. Mä oon Karolina Honkana. Mä tuun kemian laitokselta ja olen laskennallinen kemisti. Mä olen Taija Juutinen ja tulen liikuntabiologian laitokselta siellä professorina. Olen Sakari Katajamäki, suomalaisen kirjallisuuden seurasta, kirjallisuuden tutkija ja tekstikriitikko. Mä oon Esa Alaruona, musiikin laitokselta varajohtaja. Vastuualue on merilaitoksen tutkimus. Olen Mikko Leimu, musiikin laitokselta laboratorioinsinööri. Mä oon Helsingin yliopistossa, se maksaa mun palkan, mutta tänään mä oon ATT-palvelutyöryhmän puheenjohtajan roolissa täällä, eli yhteisessä palvelussa. Joo, eli todettakoon, että tosiaan tässä tämä on niin kuin CSC:n tilaama, ja tämähän on jatkoa kevään Minervatorilla olelle tapahtumalle. CSC:n sivulta avoin tiede ja tutkimus löytyy tämän aikaisemman tilaisuuden videointi myöskin siltä osin, kun se on taltioitu. Eli tämä on tämä jatkumoa sitten tälle kaikille, meille kaikille yhdessä tärkeään teemaan. Ja oliko Ville ajatuksena, että kertoisit lyhyesti vaikka siitä? Oli vist siinä ajatuksena, että ensin ATT-hankkeesta muutama sana. Joo. Sami Niinimäki. Joo. Onko ammesta? Tuus mä eteen. Tuva eteen. Joo. Se oli sun mikki. Sä saat muuta. Kiitos. Sitten on Ville. No niin. Oikeastaan ei yhtään pidempiä puheita tähän alkuun. Toivotan kaikki tietenkin tervetulleeksi ja kiitän järjestäjiä ja kiitän CSC:tä näistä hienoista tapahtumista. Tuossa virittelin semmoisia kielikuvia ja tämmöisen keksin, että avoin tiede on kuin iso kakku, se syödään pala kerrallaan. Ja tänään tämä pala kakku on siis ATT Areena Jyväskylässä. Itse siis olen Sami Niinimäki, tulen opetus- ja kulttuuriministeriöstä. Oma taustani, sikäli kun se liittyy tähän, niin olin 3 vuotta sitten tutkijana Metsätieteiden laitoksella ja törmäsin kyllä konkreettisesti tähän avoimen tieteen maailmaan ja sen puutteeseen. Itse asiassa tutkimuksen tekeminen on hyvinkin hankalaa, kun
kun on maailma väärällään erilaisia muureja ja maksumuureja ja pääsyoikeuksia takana olevia asioita, jotka hankaloittavat sitä päivittäistä tieteen tekemistä. No, ATT-hankkeesta kaksi sanaa. Se on käynnistynyt 2014 ja kestää 2017 loppuun asti. Se on OKM:n tiedepolitiikan tärkeimpiä hankkeita. Ja sikäli emme ole lähteneet tyhjästä, nojaamme vahvasti vanhoihin hankkeisiin, joissa on tätä avointa tiedettä eri osilta edistetty, mutta nyt tämä viimeisin hanke, ATT-hanke, niin on se, jossa kaikki nämä komponentit, niin kuin tämä kokonaisuus, avoin tiede kokonaisuutena kasataan yhteen ja ikään kuin kaikkein holistisin näistä hankkeista tähän asti. Tavoitteena on nostaa Suomi maailman kärkeen vuoteen avoimessa tieteessä vuoteen 2017 mennessä. Tämä nöyrä tavoite tietenkin ohjaa näitä meidän tekemisiä ja haluamme tietenkin mahdollisimman kustannustehokkaasti päästä mahdollisimman parhaaseen lopputulokseen. Suomi ei toki tässä ole yksin ja muutkin maat pyrkivät kovasti eteenpäin ja jossain määrin myös Suomen tekemiset riippuvat muiden maiden tekemisestä, eli vertaisin tässä semmoiseen ajopuuteoriaan, että se mitä isot maat ja isot pojat tekevät, niin Suomi tekee perässä jossain määrin, mutta pyrkimyksemme on olla siellä sanotaanko ensimmäisessä aallossa ja sitä kautta ikään kuin määritellä myös tämä avoimen tieteen maailma omalta osaltamme ja ikään kuin vaikuttaa siihen miltä se näyttää tulevaisuudessa. Suurimmat vaikuttajat tällä saralla ovat rahoittajat ja itse asiassa organisaatiot itse. Eräiden selvitysten mukaan niin heidän omat mandaatit ovat ne kaikkein vaikuttavimmat ja ne edistävät kaikkein eniten sitä avoimuuden tavoitetta. Tieteenalakohtaisesti on eroja on valtavasti ja sen takia meilläkin tänään on täällä hyvinkin tämmöinen poikkitieteellinen kattaus erilaisia tieteenaloja ja eri lähtökohdista tulevia tutkijoita. Sikäli siis yksi malli ei sovi kaikille ja tästä keskustelemme tänään. Se mikä on tärkeä avoimen tieteen tekemisessä on ne palvelut, siis etenkin se mitä päivittäin tutkijat hyödyntävät ja kuinka hyvin ne ovat hyödynnettävissä ne palvelut. Niissä on varmasti puutteita ja tänään varmasti jonkinlaista selontekoa siitä kuulemme sitten Villen esityksessä enemmän ja myös niistä puuttuvista palveluista, mitä kenties kaipaamme tulevaisuudessa. Kyse on isosta kulttuurimuutoksesta ja sitä varsinkin tarjotaan tutkijoille itselleen. Siihen tueksi etenkin tarvitaan sitten organisaatioiden ja kansallisesti rakennettujen palveluiden verkostoja. Nämä kaikki nivoutuu yhteen ja siinä on sitten se tavallaan harmonia tulee sitä kautta. ATT-hankkeesta vielä, kuten tiedätte, ja kuten Joonas jo kertoikin, niin verkkosivut taltioivat tämän ja voimme sitten palata näihin keskusteluihin myöhemmin. Muistutan myös meidän mainosta uutiskirjeestä, joka sitten jatkossa entistä paremmin kertoo tulevista tapahtumista ja uutisista suoraan teidän omaan sähköpostilaatikkoonne. Kaikki nämä löytyvät sieltä avotiede.fi-sivustolta. Ja lopuksi sitten toivotan Areenalle vilkasta keskustelua ja antoisaa tapahtumaa. Ja omasta puolestani kiitos. Tähän näin, selvä. Jessikan slaidikielto ei ehtinyt tavoittaa mua riittävän aikaisin, joten minullahan on tietenkin slaidi. No, aivan poikkeus, sekin käy. Eli muutama sana, tosiaan nimi on Ville Tenhunen ja muutama sana
ATT-palveluista ja palvelutyöryhmästä, mutta myös vähän sillä idealla, että johdantona panelisteille. Mulla oikeastaan on kaksi kysymystä paneeliin ja keskusteluun muutenkin, jotka on semmoisia niin kuin mun mielestä hyödyllisiä, joita voisi pohtia. Mutta johdannoksi pari sanaa, jos naksuttelen. Tuosta agendalla oikeastaan, mitä mä nyt laitoin tuohon, on palveluperiaatteista ja tutkimuksen prosessista muutama sana. Ja sitä, mitä me ollaan siellä työryhmässä työstetty. Ja sitten tuosta palvelukartasta ja siitä, mitä seuraavaksi tulee tapahtumaan. Mutta ennen sitä muutama ajatus toimintaympäristöstä, kun mehän ei eletä maailmassa, joka olisi kauhean stabiili, vaan se tuppaa niin kuin muuttumaan. Ja näihin palveluihin vaikuttaa siis omalta osaltaan muutama asia, joista yksi esimerkki on siis kansainvälisyys. Eli meillä ei oikein ole tämmöistä niin kuin pelkästään suomalaista tiedettä ja tutkimusta, joka niin kuin olisi sidottu vain meidän omiin toimiin. Eli kaikki asiat on tuppa olemaan aika kansainvälisiä. Sitten digitalisaatiosta nykyään puhutaan niin paljon, että siihen melkein jo kyllästyy, ja kun se ymmärretään useimmiten vielä vähän väärin, että sehän ei ole tietotekniikkaa, vaan digitalisaatio on siis toiminnan muuttamista digitaalisilla välineillä ja siihen liittyvillä niin kuin koukeroilla. Ja toisaalta taas sitten teknologia muuttuu kovaa tahtia. Mä itse olen pohtinut sitä jonkun verran, että todennäköisesti seuraavan 10 vuoden aikana teknologia muuttuu enemmän kuin se on viimeisen 10 vuoden aikana ehtinyt tekemään. Ja kun se on viimeisen 10 vuodenkin aikana ehtinyt tekemään niin paljon, ettei meinaa perässä pysyä, niin mitähän kaikkea me tullaan näkemään sitten lähitulevaisuudessa. 4. paradigma liittyy dataan, eli kun tutkimuksessa on tämä kokeellinen, teoreettinen ja laskennallinen paradigma ollut, niin nyt sitten on lanseerattu tämmöistä dataintensiivisen tutkimuksen paradigmaa, jossa datasta sekä teoriasta ja kokeellisesta puolesta saadaan sitten tämmöistä synteesiä. Resurssit on vähän semmoinen, yliopistomaailmassa on totuttu viime aikoina siihen, että hupenevilla resursseilla pitäisi saada enemmän aikaan, ja tämä trendi tuskin on kääntymässä niin kuin mitenkään radikaalisti, joten se vaikuttaa siihen, mitä kaikkea saadaan aikaiseksi. Juha Haataja on avoimesta tieteestä asettanut tavallaan niin kuin 3-4 tämmöistä vaatimusta, eli pitäisi pyrkiä edistämään kestävää tutkimusta, käytettävyyttä, saatavuutta ja sitten luottamusta. Ja tämä luottamus on aika paljon ollut esillä viime aikoina esimerkiksi Research Data Alliancein piirissä, jossa on niin kuin näistä palveluista puhuttu myös aika paljon. ATT-palveluiden hyödyntäminen, se mitä tuotetaan, niin siinä on siis se ajatus, että niille saadaan pysyviä osoitteita, pyritään helpottamaan tutkijoiden tiedonhallintaa, saadaan tutkimukselle näkyvyyttä ja sen vaikuttavuutta voidaan parantaa. Ja tuetaan sitten avointa tutkimuskulttuuria, eli tämä kulttuuri on tämän avoimuuden kohdalla todennäköisesti isompi juttu kuin ne tekniset tai toteutukselliset palvelut päivän päätteeksi. Ja ATT-palvelut tyypillisesti maksuttomia sitten tutkijoille. Palveluperiaatteista mä en käy näitä tarkasti läpi muutama sana. Nämä on siis palveluperiaatteet, joita on siinä työryhmässä laadittu. Niitä ei ole vielä hyväksytty, vaan ne on keskustelun alla. Ja pointti on siinä, että niitä käytetään niiden palveluiden tuottamisessa. Ja ne on tämmöisiä yleisperiaatteita, joiden avulla niitä pyritään sitten tekemään. Sen ykkösperiaate on se, että pyritään tutkimusprosessin avoimuutta tukemaan. Sitten on tärkeitä asioita on tämä yhteentoimivuus eri tasoilla. Ja se, että tutkimustuotoksen jatkokäyttö ja hyödynnettävyys, sitä saadaan niin kuin paremmaksi. Ja palveluiden kohderyhmänä on tämä tutkimusjärjestelmän toimijat, ja se on nyt ajateltu mahdollisimman laajaksi. Eli ettei se kosketa pelkästään suomalaisia tutkijoita, vaan että niiltä osin, kun sitten on tämmöistä yhteistyötä muiden ryhmien kanssa ja muissa maissa toimivien tutkijoiden kanssa, niin palveluiden tuotannossa pitäisi huomioida tämä, ettei rakenneta turhia raja-aitoja. Raja-aitoja sinne, missä niitä ei tarvita. Jatkuvia palveluita, eli nythän esimerkiksi aikaisemmin on ollut, jos jollekin IDAlle on annettu joku määräaika, että se on maksutonta siihen ja siihen vuoteen asti, niin nyt se lähtökohta on se, että kaikki palvelut on jatkuvia
Ja sitten jos tulee joku muutos, niin sitä katsotaan sitten sen tilanteen mukaan erikseen. Eli kun kuitenkin tutkimuksessa ne kaaret on aika pitkiä, niin pyritään siihen, että sitä elinkaarta sitten tuetaan. Teknologiavalinnat yhteen toimivuuden kautta katsotaan ja se, että tämmöistä jatkuvaa toimintaa sinne sitten pyritään tekemään käyttäjälähtöisesti. Käyttäjäehdot on yksi tärkeä asia, joissa niin kun sitä avoimuutta voidaan edistää ja esimerkiksi nyt ATT-hankkeessa on näitä CC-lisenssointeja sitten alettu tehdä. Avointa lähdekoodia, avoimet rajapinnat ja sille sitten rajapintadokumentaatio. Nämä on integraatioiden kannalta niin kun hyvin keskeisiä juttuja. Tätä voi kommentoida näitä palveluperiaatteita. Nämä löytyy kahdesta paikasta, joko tuolta eduunista tai sitten Facebookissa on myöskin nämä ollut jonkun aikaa nyt nähtävillä. Ja sinne toivotan kovasti kommentteja ja tuossa on noin pidemmät turlit ja lyhyemmät turlit. Laitatko niistä, Twitteriin? Mikä? Laitatko Twitteriin? Joo, mä laitan tämänkin kohta Twitteriin ne tällä tilaisuuden hashtagillä. Niin sieltä ne sitten löytyy. En käy tätäkään, mutta tutkimuksen prosessia on hiottu ATT-arkkitehtuuriryhmässä ja siihen on nyt sitten löydetty niin kuin muutamia tämmöisiä pointteja. Varmaankin on ihan kaikki niin kuin prosessin osat ovat sinänsä niin kuin tuttuja, mutta siellä voi tietysti olla niin kuin tarkennuksia eri yksityiskohdissa. Tärkeä havainto on myöskin se, että siis tutkimushan ei ole välttämättä tämmöinen sykli, vaan yksittäiset vaiheet voi spinnata, niistä tulla tämmöisiä spin-offeja, jotka rupeaa sitten elämään omaa elämäänsä, jolloin se ei pyöri tämmöisessä niin kuin ympyrässä, vaan tai piiri pieni pyörii tyyppisessä niin kuin yrrässä, vaan että sieltä voi irrota erilaisia yllättäviä säikeitä eri suuntiin. Eli tämä kuva on tietysti nyt lähinnä tämmöiseen byrokraattikäyttöön tehty ympyrä, mutta koska jotenkin se pitää hahmottaa ja sen kuvaaminen ei ole välttämättä helppoa. Palveluista itsestään, niin nykytilasta muutama sana, että päästään tiedetään konkreettisesti, mitä ne tutut jutut on. Eli ATT:n piirissä on tämmöisiä säilytyspalveluita, tunnistepalveluita, kuvailuun, löydettävyyteen, jakamiseen ja julkaisemiseen liittyviä palveluita, niin kuin IDAT ja Fintot ja Etsin ja Avaa. Näiden kehittäminen on sen työryhmän yksi fokus myöskin. Mutta sitten liittyy näitä EUDATin ja Zenodon kaltaisia kansainvälisiä palveluita. Näiden kanssa on paljonkin yhteistyötä. Ja sitten on kielipankkia ja AILAa ja rinnakkaisjulkaisemisen palveluita. Ja tämä rinnakkaisjulkaiseminenhan on tänä vuonna niin kuin hyvin, hyvin tärkeä aihe ja varmaan sitten tulevaisuudessa. Palvelukartta on taas siitä, tästä tulee myöhemmin varmaan niin kuin eri paikkoihin informaatiota, mutta tämä on hyvin monitasoinen kuva. Me yritetään sitoa konkreettisia käyttötapauksia ja palveluita tähän äskeiseen prosessiin tai prosessin vaiheisiin ja sieltä sitten arkkitehtuurimenetelmällä kaivaa esiin ne tietojärjestelmäpalvelutarpeet, joihin liittyy ne konkreettiset tietoaineistot, joita meillä sitten on. Tämä on arkkitehtuuriduuni ja siitä on, voi kirjoittaa omat teoriansa, mutta tätä me nyt työstetään tämän vuoden aikana. Tämä pitäisi loppuvuodesta saada esittelykuosiin, jonka jälkeen se varmaan tulee sitten keskusteluun tämäkin. Muita toimenpiteitä tuolla, niin oikeastaan sitä kehitysprojekteista otetaan. Kannattaa mainita tuo datanhallintasuunnitelmatyökalu Tuuli, joka on menossa ja se projekti on hyvässä vauhdissa ja projektipäällikkö taas eilen juuri sanoi, että se projekti on jopa hieman etuajassa tässä vaiheessa. Mutta katsotaan, miten se sitten siitä maaliin tulee, mutta se on tosi hyvässä niin kuin meiningissä se projekti. Pitkäaikaissaatuvuuden palvelu on pilotoinnissa ATTX Broker. Tätä ei ole päätetty, tuleeko tätä projektia oikeasti, mutta tämmöinen esiselvitys on tehty. Se on taustapalvelu, joka tarvittaisi näiden eri juttujen liimaamisen toisiinsa. Sitten on Metadata Editori, tämmöinen hanke on myöskin menossa. Ja sitten on koko joukko näitä tietokäyttöön projekteja, joita ministeri on rahoittamassa, niin olemassa. Mutta sitten se kysymys. Eli mä oon Helsingin yliopistolla töissä, mä teen IT-palveluita ja mulla on aina kovin paljon aina se olennainen kysymys on se, että mitä ne tutkijat tarvii. Mitä ne tutkijat oikeasti tarvii
eikä niin kuin se, että mitä me kuvitellaan, että tutkijat tarvitsevat, tai mitä mun pomo sanoi, että tutkijat nyt tarvitsevat, että menkää tekemään nyt tommosia. Kun se ei näe aina ihan niin kuin sama juttu. Tämä on semmoinen kysymys, että jos tähän pystyy löytämään hyviä ratkaisuja, niin se on niin kuin ihan kansainvälisellä tasolla tämmöinen juttu, että sitten voi sanoa, että nyt me ollaan havaittu seuraavanlaisia asioita. Niitä aina kyselillään muilla selvä. Ja sitten ihan viimeiseksi Heidi Laineen kommentti, joka liittyy samaan asiaan, että avointa tiedettä ei voi jättää vaan hallinnolle, että kyllä se on niin, kuin, niin tärkeä juttu, että se on tutkijoiden hommaa. Eipä oikeastaan mulla muuta. Yes. Yes. Kiitos todella avaavasta ja tällaisesta visualisointia paljon hyödyntävästä esityksestä, mutta niin kuin siihen jatkan siitä, mihin päätit, että sitten tämä todellisuus voi olla hieman erilainen ja varsinkin tutkimusryhmien, tutkimushankkeiden johtajien näkökulmasta sitten nämä avoin tiede- ja tutkimuspalvelut. Ja tarkoituksella onkin, nyt täällä on tietenkin paljon edustettuna tämä meidän yliopisto ja ihan sillä, että täällä meillä kovasti kuitenkin touhutaan asian suhteen. Meillä on täällä sitten kyllä kovaa asiantuntemusta paikalla. Antti Auer ja Ilari Korhonen ovat sitten siinä vaiheessa sanotte, että stop, että jos mä puhun ihan jotain omia. Ja Antin ja Ilarin tuntevat varmasti sitten ihmiset, jotka näitä tutkimusaineistojen tallentamista ja ennen kaikkea sitä aineistohallintasuunnitelmaa ovat pohtineet. Tosiaan käytäntö on monimutkikkaampi ja todellisuus ja todellinen maailma hankalampi kuin sitten näissä ideointipapereissa, miltä se näyttääkään. Me kaikki tietenkin tunnustetaan, että avoin tiede ja tutkimus on tärkeää ja olisi aika erikoista, jos joku sanoisi, että se ei olisi tärkeää. Mutta nyt me voitaisiin oikeastaan lähteä siitä lyhykäisestä kysymyksestä liikkeelle, jonka panelisteille laitoinkin, että mitkä nyt teidän kohdalla sit on olleet nämä selkeästi niin kuin merkittävimmät haasteet, kun tutkimushanketta käynnistetään. Niin voitte ihan, te olette jonkun verran saaneet taustakysymyksiä, niin lähdetäänkö taas ihan tästä liikkeelle, että mä tiedän, että sä edustat alaa ja oot käyttänyt CSC:n palveluita paljon, niin lähdetkö kommentoimaan siitä, että miten nämä palvelut on toiminut ja mitkä on ne haasteet ylipäätänsä sun oman oppiaineen tieteenalan piirissä? Joo, kiitos. Eli mä teen tämmöistä laskennallista materiaalitutkimusta. Eli mä ajattelin ensin vähän sanoa muutaman sanan siitä, että sit saan sen perspektiivin siihen palveluihin ja näin. Eli siis tarkoituksena, tai tässä tutkimuksessa voi olla kemian tai fysiikan puolella, siis materiaalin ominaisuuksia ennustetaan ratkaisemalla fysiikan perusyhtälöitä tietokoneella. Tämä on ehkä se pähkinänkuoressa ilman kaavoja sanottuna. Ja miksi tämä materiaalitutkimus on mielenkiintoista ja keskeistä, niin koska on paljon materiaaleja, jotka liittyy keskeisesti energiaratkaisuun liittyviin kysymyksiin, esimerkiksi katalyysi tai energian varastointi tai akut ja näin. Ja nyt tämä ongelma tai haaste on tässä se, että tämä perusyhtälöiden ratkaiseminen tietokoneella, niin se ei ole ihan suoraviivasta. Tyypillisesti siihen tarvitaan isoja resursseja, niin kuinpa CSC:n tarjoamia supertietokoneen resursseja, joita minäkin olen sen kohta parikymmentä vuotta käyttänyt. Ja siellä sitten nimenomaan tarvitaan sitä murskausvoimaa, että voidaan sitten tehdä näitä laskuja.
sitä tutkimusta tehdään tyypillisesti joko käyttäen tämmöisen avoimen lähdekoodin ohjelmistoja tai sitten kaupallisia. Ja mä esimerkiksi käytän avoimen lähdekoodin ohjelmistoja. Ja missä taas sitten mä tarvin ja saankin CSLtä apua on se, että he tavallaan sitten sen ohjelmiston hoitavat sinne heidän koneisiinsa ja testaavat, että se toimii ja niin edelleen. Tässä on tapahtunut muutos. Mä muistan silloin, kun mä aloitin jatko-opiskelijana, niin kyllä se oli enemmän tällaista, että tee se itse homma. Et se on niinku tosi hyvä ja siitä on hirveästi apua, koska sitten se vähentää mun työmäärää ja sitten ei tarvitse taas aina niitä uusia opiskelijoita heille sitä opettaa tai heille sitä tehdä, niin se on parempi hoitaa keskitetysti, jolloin myös ne ohjelmistot saadaan aina toimimaan mahdollisimman hyvin siellä annetussa resurssissa, koska en minä ole tietotekniikan asiantuntija. Minä tulee aina uusi kone, en minä tiedä kuinka se siinä arkkitehtuurissa nyt parhaiten saataisiin se ohjelmisto toimimaan. Siihen pitää olla eri ala asiantuntijat. Ja tätä me tarvitaan ja tätä me on käytetty ja ei se tarve ainakaan tulevaisuudessa vähene, nyt näin sanoisin, että se on keskeistä. No toki sitten se toinen puoli on sitten, että sitä dataa tulee, sitä aineistoa tulee, se aineisto syntyy sen laskennan seurauksena tai ansiosta. Sehän ei ole mitenkään arkaluontoista, se ei todellakaan, mutta sitä on paljon tyypillisesti. Ja sitten sen säilyttäminen on se haaste siinä mielessä, että jatko-opiskelija tulee, on jonkin aikaa täällä, sitten lähtee pois, valmistuu. Mihin se tallennetaan? Kuinka paljon me siitä tallennetaan? Tyypillisesti me pyritään tallentamaan vain keskeiset informaatiot. Sitten tiedetään, että kun meillä on tämä kokonaisuus tallessa, jos meidän täytyy saada syvempää informaatiota, niin me voidaan tehdä niitä laskuja kenties jotain uusiksi, mutta huomattavasti vähemmällä vaivalla. Mutta se semmoinen rationaalinen ja helposti sitten tavallaan siihen palattava aineiston säilyttäminen, niin kyllä mä näen, että se on tulossa myös meidän alalle enenevässä määrin. Ja tuolla suuressa maailmassa on tämmöisiä projekteja, joissa näitä materiaalitieteeseen liittyviä aineiston ja hallintaa ja tavallaan semmoista tiedon louhintaa sitten niin kuin tehdään. Ja tuossa aamullakin vilkuilin muutamia web-sivuja, joissa oli, josta voisi sitten kirjautua sisään ja hakea näitä ominaisuuksia, ettei samoja asioita lasketa uudelleen ja uudelleen tässä sitten jokaisessa projektissa niin kuin tavallaan siinä mielessä hukata sitä resurssia. No, joo, eli tosi isoista asioista niin. Kysymys, kyllä, joo. Entäs tosiaan nämä palvelut nyt sitten haasteinen ja useamman projektin johtajana ja aineiston tallentaminen ja saattaminen julkisuuteen tai muiden käyttöön, niin joo. Sun tieteenalalla? No, mä edustan liikuntatieteitä ja biomekaniikka on mun oma lähellä sydäntä olevani aihe, jossa tyypillisesti meillä on joku idea ja me mennään labraan ja testataan se. Eli se on hyvin laboratorio-intensiivistä, josta saadaan jonkun verran dataa, joka ei ole välttämättä suuri määrä dataa, mutta toisaalta jos tehdään jotain kuvantamista, niin siellä voi tulla paljonkin dataa. Tämä on ollut semmoinen niin kuin toinen tutkimuslinja, jossa tieto on tosi pirstaloitunutta ja jokaisen jatko-opiskelijan omalla koneella ollut ja he ovat sitä prosessoineet, että ei ole minkäänlaista kokonaisarkkitehtuuria siitä käytännössä ollut, että projekti on tehty, idea on ratkaistu tai ongelma on ratkaistu ja sitten se on raportoitu. Ja tämmöinen data on aika tyypillistä niin kuin meidän alueella ja siinä se tavallaan, että mitenkä sä sen julkaiset, että miten se tieto tulee avoimeksi ja ne tulokset tulee avoimeksi, niin ihan konkreettisesti se, että miten sä kirjoitat sen artikkelin, niin on aika tärkeää. Musta hyvä esimerkki oli se, että me vuosi sitten julkaistiin yksi artikkeli, johon me laitettiin raaka data. Meillä ei ollut montaakaan koehenkilöä siinä, niin me laitettiin jokaiselta henkilöltä raaka dataa siihen taulukkomuotoon ja nyt
viime viikolla itse asiassa luin artikkeli, jossa sitä meidän dataa oli analysoitu toisella tavalla, että läpinäkyvä julkaiseminen, datan julkaiseminen on tosi kannatettavaa sillä lailla, että siitä pystyy tekemään omat muut tutkijat sit omia johtopäätöksiä. Toinen näkökulma on sitten tämmöiseen liikuntatieteelliseen tutkimukseen tämmöiset laajemmat aineistot, joita niin kuin on kohorttipohjaisesti kerätty jostain väestöstä, jossa sitten niin kuin aineistoja on eri yliopistoissa ja niiden yhteiskäyttö on sitten tutkijoiden välistä sopimusperusteista. Mutta nykyäänhän esimerkiksi tällaiset satunnaistetut, kontrolloidut tutkimukset, niin niissä kansainvälisesti ollaan menty siihen, että jo ennen kuin sä suunnittelet tutkimusta, niin sun täytyy olla se tutkimusprosessi rekrytoinnista lähtien, randomisoinnit, kaikki hyvin suunniteltu ja laitettu niin kuin etukäteen julkaistu, että miten sä aiot sen tutkimuksen tehdä. Ja jopa niinkin pitkälle, että minkälaiset tilastolliset analyysit sä aiot tehdä siitä, jotta se sun hypoteesi tullaan sitten asianmukaisesti testaamaan. Että sullehan voi tulla spin-offeja siinä tutkimuksen aikanakin, mutta että kun sulla on suunniteltu tutkimus, niin sä oot jo julkaissut ja sä et voi tehdä muuta kuin näin. Että sun täytyy todella huolellisesti miettiä ne lähtökohdat siihen tutkimukseen. Tämä on oikeastaan niin kuin toinen ääripää sitten, jossa tässäkin oli esityksessä se tutkimuksen suunnittelusta ja valmistelusta lähtien, niin tämmöinen asia on myöskin sitten niin kuin, erityisesti satunnaistetuissa kontrolloiduissa tutkimuksissa niin tullut esille. Ja tuosta julkisuudesta ja julkaisemisesta sitten vielä ehkä kommenttina se, että kun Akatemia ja opetus- ja kulttuuriministeriö sanovat, että dataa pitäisi olla nyt julkisesti, niin Jyväskylän yliopiston tämä Dataverse-alusta on tosi hyvä siinä mun mielestä, että me pystytään sitten tutkijat täällä julkaisemaan se data hyvin. Ja sitten mielenkiinnolla odotan, kun ollaan aloittamassa tätä Ilari Korhosen kanssa IRODS, mikä se nyt onkaan, alusta, IRODS datanhallintajärjestelmää ottamassa ja pilotoimassa sitä, niin että miten se käytännössä sitten meidän aineistoihin taipuu ja miten se hyödyttää meitä sitten siinä datan organisoimisessa ja hallinnassa. Ja sitten avoimesta tieteestä julkaisemisesta toinen niin kuin ongelma, mikä mä näen meidän alalla erityisesti, on, että julkaisufoorumin perusteella niin liikuntatieteissä on yksi lehti, joka on kolmostasolla, ja se on Medicine and Science, Sports and Exercise. Mutta siinä Open Access-julkaisu maksaa 3000 euroa. Että musta tämä on hirveä ongelma. Että lähdetäänkö johonkin muuhun Open Access-lehteen tai sitten johonkin toiseen lehteen, jonka voi Jyksissä julkaista, vai haluanko mä sitten jufo-pisteitä tarpeeksi ja maksan itseni kipeäksi? Aivan, avoin. Joo. Vielä, että myös niin laadullisesti tämä niin oikein sun matyys? Tai olisiko sulle, jos ei niitä jufoja olisi, niin olisiko niin. Siinä, mitä valitsisit sä? Onko niin kuin muut samanarvoisia sun mielestä julkaisu? On muitakin hyviä lehtiä, mutta se vaan on arvotettu yhdeksi, koska meillä on pieni tieteenala ja meiltä mahtuu vain yksi kolmostason julkaisu sinne, niin se oli sitten tämä. Joo, mä voin vaikka toistaa tässä, että tulee nauhalle kanssa tämän. Eli tässä Jessica Parlanovo Essen esitti tästä UFO-rankingista, että tuottaako se ongelmia nyt, tai semmoista vähän mietityttävää tutkimushankkeelle, että halutaanko siihen kolmostason arvokkaimpaan lehteen, kun muutakin ehkä olisi käytettävissä. Ja sitten todella, niin tämä on tietenkin tämän avoimen tieteen nyt kulmakysymyksiä sitten.
koska epäilemättä tämä on myös samalla kustantajan lisensioima lehti, joka nyt ei varmastikaan sitten, en nyt osaa arvata, että minkälainen embargo mahdollisesti on, että julkaisun saa sitten esimerkiksi rinnakkaistallentaa yksin tai sen niin, saako niin, sen joskus vuosien päästä, jolloin se tutkimus sen, sinällään voi olla menettänyt sen jo se ajankohtaisuutensa sitten. Kyllä, joo. Kiitos. Ja sitten tässä edellisille puhuu panelisteille ja sitten jatketaan. Mennään humanistisiin aiheisiin ja pohditaan samaa problematiikkaa siitä näkökulmasta. Joo. No, kirjallisuuden tutkimuksen ja näkökulmasta mulla olisi paljon positiivista sanottavaa avoimesta tieteestä ja hyviä kokemuksia, mutta jos miettii, että mikä meidän alalla on, mitkä on sellaisia yleisiä ongelmia, niin ainakin kirjallisuuden tutkimuksen piirissä tällaisia digitaalisia lähestymistapoja on hyödynnetty aika vähän. Eli, ja se aiheuttaa sen, että niin kuin yhteistyön tekeminen ja tekijöiden löytäminen ei ole aina helppoa. Ja on huomannut sen, että esimerkiksi monissa asioissa tarvittaisiin semmoista ihan niin kuin perusopetusta lisää ja semmoista käytännönläheistä opetusta. Ihmiset ei ymmärrä välttämättä kauhean hyvin, mitä tarkoittaa rakenteelliset aineistojen rakenteellisuus ja sen vaatimukset ja tai metatietojen merkitys ja tai tutkimuksen iteroivat prosessit, niin niitä ei kirjallisuuden tutkimuksen piirissä kauhean hyvin ymmärretään, ja itse asiassa tuommoiset IT-taidot mun mielestä niin on monin osin niin nykyään suorastaan heikentynyt verrattuna aikaisempaan, koska on niin hyviä sovelluksia, ettei välttämättä ymmärretä, mikä niiden sovellusten takana on, kun taas silloin, kun ihmiset on koodannut itse HTML, niin on ymmärtänyt sitä paremmin, että mikä se oikeastaan siellä data niin vaatimukset on. Ja tällaisella alueella olisi hyvä, että olisi ihan niin kuin perusopetuksessa olisi tukea enemmän ja sitten tällaista konsultoivaa tukea tarvittaisiin silloin, kun joku tutkija aloittaa oman hankkeensa tai joku tutkimushanke aloittaa, niin olisi hyvä, että siinä olisi mahdollista keskustella sitten tällaisten aineisto-osaajien kanssa. Ja erityisesti tarvitaan sellaista kykyä dialogiin eri ihmisten välillä, eri alojen ihmisten välillä, koska ei ole aina kauhean helppoa jutella vaikka joku koodarin kanssa sitä, että mitä johonkin aineistoon tarvitaan, jos ei osaa itsekään niin kuin oikeasti sillä tavalla niin kuin humanistiseltakaan pohjalta ei osaa asettaa niitä vaatimuksia, koska ei vielä ymmärrä sitä, että millaisia rakenteita sinne aineistoon tarvitaan. Tai sitten pitää opetella keskustelemaan vaikka muistiorganisaatioiden edustajien kanssa, että ymmärtää, että mitkä on heidän tarpeensa. Ja, tai sitten jos hyödyntää jotain talkoistamista, niin pitää taas ymmärtää sitä, että miten ihmiset käyttäytyy tällaisissa talkoistamishankkeissa. Eli tämä nyt on vähän kliseistä, että humanisti korostaa näitä niin kuin ihmisten palveluita ihmisille, mutta meidän alalla mun mielestä erityisesti sillä puolella tarvittaisiin lisää tukea. Mä itse kysyn tässä nyt, kun tiedän, että humanisti ja yhteiskuntatieteilijä tekee mielellään kaiken yksin, niin miten tämä yksin tekemisen probleema näkyy tässä tutkimusaineistojen julkaisemisessa ja sitten ylipäätänsä tässä aineiston hallinnan suunnittelussa? No kyllä se näkyy, että siis usein tutkijat on tottunut tekemään yksin, ja esimerkiksi yhteisjulkaiseminen on paljon harvinaisempaa humanistisissa tieteissä kuin muissa tieteissä, ja mun mielestä se jollain tavalla näkyy myös siinä tekemisen tavassa. Ja sitten taas itse, kun olen ollut sellaisissa hankkeissa mukana, missä on
avattu aineistoa muiden käyttöön, niin olen huomannut sen, että miten paljon siitä saa sitten itse niin kuin ihan yksilötutkimuksessakin hyötyä siitä, että vaikka jotain aineistoa, vaikka käsikirjoituksia on kuvan muodossa saatavilla, niin sitten kirjoittaa siitä omaa artikkeliaan, niin siihen on paljon helpompi viitata. Se on kaikkien saatavilla ja voi saada parempaa tukea sitten muilta. Ja, tai sitten jos julkaisee omaa aineistoa vaikka kielipankissa, niin sitten sitä samaa aineistoa voi sitten uusilla välineillä itsekin käyttää. Joo, tämä oli tärkeä puheenvuoro tosiaan yksin tekeville ja siihen resursseja hukkaavalle tutkijalle. Tai no ei se tietenkään, se on tieteenalan erityisyys, mutta että humanisti yhteiskunta tieteilijällähän kuluu paljon aikaa juuri aineiston keräämiseen ja sitä mielellään sit niin kun todellakin kerätään, eikä on vaikea hyödyntää sitten olemassa olevia aineistoja, kun ajatellaan, että se oma tutkimuskysymys on mahdollisesti niin erityislaatuinen, että tästä tavallaan ikään kuin olemassa olevaa tausta-aineistoa ei olekaan sopivaa sitten, vaikka varmasti kuitenkin todennäköisesti olisi. Joo, ja sitten meillä on tässä niin kuin humanistisesta tiedekunnasta, mutta ehkä sitten kuitenkin lähempänä sitten näitä niin kutsuttuja kovia tieteitä, niin kerrotteko te teidän? Sen mä tiedän, että musiikinlaitoksella on kovasti tehty töitä tutkimusaineistojen tallentamiseksi. Mikä se problematiikka on ollut? Kerrotteko? Joo, ihan hyvin alustettu. Joo, meillä tutkitaan musiikkia hyvin monesta eri näkökulmasta ja ihmistä musiikin kanssa kokijana ja tekevänä ja hyvin monitasoisesti, sanotaanko käsittelevänä. Meillä musiikin tutkimuksen traditio on jo aika pitkään ollut hyvin monitieteinen. Se monitieteisyys tuo meidän tutkimukseen aivan erityisiä piirteitä. Me ollaan yritetty opiskella ja oppia sitä vuosien varrella ja joskus tuntuu siltä, että sitä on tapahtunutkin ja joskus se taas täytyy aloittaa alusta, että joutuu miettimään uudestaan, että kenen kielellä puhutaan ja kenen tällaista tutkimustraditioihannetta seurataan ja millä tavalla voidaan kommunikoida asiasta sillä tavalla, että se on jotenkin ymmärrettävää tai että sellainen kollaboraatio on mahdollista, mitä me tavoitellaan. Ja se monitieteisyys tarkoittaa tällaisessa kontekstissa muun muassa sitä, että vaikka me toisaalta saatetaan tehdä jotakin hyvin semmoista humanistiselle alalle tyypillistä ihmisen kokemuksen tutkimusta, niin samaan aikaan me voidaan kerätä aineistoja, jotka tulee psykologisesta testaamisesta. Samaan aikaan siellä saattaa olla aivokuvantamista, siellä saattaa olla hyvin niin kuin tämmöistä niin kuin medikaalisen tutkimusihanteen periaatteita seuraavia osioita. Ja nämä sijoittuvat hyvin eri tavoilla perustutkimuksen alueelle ja soveltavan tutkimuksen alueelle ja tämmöisen eksploratiivisen tutkimuksen alueelle, jossa niin kuin samaan aikaan kehitetään asioita, yritetään ymmärtää, miten ne toimii ja sitten jalostaa niitä edelleen ideaalimalliksi ja sitten tutkitaan, miten se vaikuttaa ja sitten yritetään raportoida sitä. Eli se on hyvin monimutkainen, hyvin useanlaisten ja monitasoisten prosessien kudelma. Ja tällaista työtä kun tehdään, niin se on tyypillisesti kansainvälistä ja sitten se on myöskin tällaista monialaista. Eli ihmiset kun tulee eri alueilta ja eri tietämyksellä, niin välillä se on oikeasti sellainen sekä käytännöllinen että teoreettinen että toiminnallinen haaste, että miten me voidaan kaikki nämä palaset panna yhteen, puhumattakaan siitä, että mitä se tarkoittaa aineistohallinnan näkökulmasta. Eli se, että meillä tuotetaan oikeasti meidän tutkimuksessa hyvin monenlaista aineistoa, vaikka sama projekti kyseessä. Me ollaan nyt justiin tätä datahallintapuolta oltu vahvasti täällä tosiaan kehittämässä ja me ollaan myöskin pilotoimassa Ironsia. Ja me ollaan se käyttöliittymä nähty tuossa, oliko se nyt eilen, vai toissapäivänä kuin ensimmäistä kertaa. Eilähän se oli. Toissapäivänä oli sunnunta. Ei silloin mitään käyttöliittymiä katseltu. Ja siis tilanne on se, että nämä hyvin erityyppiset aineistot ja niiden hallinta
on meille ihan selkeästi kyllä iso haaste. Ja sitten, että me pystytään myöskin jakamaan meidän partnereille sitä tuonne ulos tietyiltä osin tiettyjä aikoja, ja miten me pystytään määrittelemään vaikka nämä pääsyoikeudet joustavasti, ja sitten, että se kaikki olisi hallittavissa jotenkin niin kuin samassa alustassa, niin tämä olisi tietysti se ihanne. Ja nyt me sitä testataan ja katsotaan, että kuinka hyvin me saadaan se käytännössä toimimaan, että se palvelisi näiden osin myöskin hyvin sensitiivisten aineistojen käyttöä. Meillä on paljon tämmöistä ihan kliinistä materiaalia, joka tulee terapiakontekstista, ja se tarkoittaa sitä, että se on sen salassapito velvollisuus ja tämä suojausaste on niin kuin tosi korkea. Ja tällaisen aineiston käsittely on meillä aina hyvinkin haastavaa omalla tavallaan, ja se, että sitä hallinnoidaan oikein ja rekisterit ovat kunnossa ja myöskin aikarajoitteet aineiston käytölle on kunnossa ja se, että minkälainen pääsy näihin aineistoihin on. Kaikki tämä tekee meidän tekemisestä aika sellaista monimutkaista näin datahallinnan näkökulmasta. Mutta me ollaan ehdottomasti menossa kyllä parempaan suuntaan nyt, koska ei ole kovin pitkä aika siitä, kun nämä oli kaikki hyvin hajallaan tuolla niin kuin yksittäisten tutkijoiden kaapeissa ja paperipinoissa ja ulkoisilla levyillä ja kaikkea tätä tällaista, mikä on niin kuin tavallista arkipäivää vieläkin osin. Mutta nyt on kehityksen suunta ehdottomasti kyllä oikea. Eli me tasapainollaan tällaisen tavallaan niin kuin tämmöisen sensitiivisen, hyvin korkean suojaustason tarvitsevan aineiston ja sitten taas niin kuin siitä julkaistavan, sen tuotoksenhan pitäisi taas olla semmoinen hyvinkin avattavissa oleva, eli joka liittyy taas niin kuin tutkimusviestintään ja sen haasteisiin, että miten sieltä hyvin sensitiivisestä aineistosta tuotetaan jotakin hyvin kommunikoivaa ja ulkomaailmalle relevanttia, joka sitten pystytään viestimään myös sillä tavalla, että se palvelee sekä niin kuin tiedeyhteisöä että laajempaa yleisöä, koska kyllä meillä ainakin on aika vahva ja tunnistettu tarve tämmöiseen tieteen popularisointiin ja siihen, että se viestitään tavalla, joka avautuu ja jolla on joku merkitys ihmisille. Musiikkihan sinällään on kaikki aika lähellä, tai siis niin me ainakin luullaan täällä, että se on semmoinen jotenkin tärkeä asia. Mutta se on niin yleinen ja tämmöinen arkinenkin asia, että kaikilla on sitten joku mielipide, jokin kokemus ja se siitä viestiminen herättää myöskin sitten reaktioita. Eli että me päästään kommunikoimaan aika usein sillä, mitä me tehdään. Ja se on varmaan ihan positiivinen asia. Mä palaan myöhemmin sitten siihen esitettyyn kysymykseen, että mitä ne tutkijat oikeasti tarvitsevat, koska siinä on palataan siihen tässä näin. Ideoita. Joo. Olisiko yleisöltä nyt sellaisia tarkentavia kysymyksiä? Olisiko Mikko vielä halunnut lisätä tähän teknisenä puolena? Mä oon nyt vaikka itse niin tutkimusta teekään. Niin läheisesti kuitenkin on tekemisessä tutkimuksen kanssa ja sen datan keräämisen, tallentamisen, säilymisen kanssa. Ja niin kuin Esa sanoi, että tässä on suunta ihan oikein, mutta miten mä sen näen, niin tässä on aika tommonen suuri, pitäisi saada semmoinen kulttuurimuutos aikaa ihmisten tekemisessä. Että kovin moni tutkija ei varmaankaan ota huomioon tämmöistä niin kuin metadatoittamista ja kuinka he säilyvät sen tutkimusmateriaalia. Et aika lailla pitää niin kouluttaa ihmisiä sitten ja sitouttaa. Mm. Jo niin kuin valmisteluvaiheessa. Niin. Kommentti. Ja yleisöltä tässä kohtaa, Jessica. Joo, mä olisin ihan tainnut ehkä vielä pitänyt puhua käytännöistä, mutta mä vaan jäin miettimään sitä, että se on tosi mielenkiintoista sillä just nämä erityyppisiä aineistoja. Niin miten, niin kuin, onko näiden kuvaileminen ja nämä metatietoformaatit ja tämmöiset, tuntuuko ne vaikeilta vai helpoilta? No. Onko teille niin kuin selkeää, että miten mä niin kuin haluan? No. Tavallaan, joo. Miten mä sen näen, että ei ole oikeastaan semmoisia oikeita työkaluja siihen tarjolla toistaiseksi. Joo, eli tässä taltiointiinkin kysymys tästä metadatasta, eli kuvailusta, että ylipäätänsä se tieto on sitten jossain vaiheessa löydettävissä, tai se olemassa oleva data. Tämä on sitä konkretiaa ja sitä sitten, johonka tullaan siirtymään. Oliko Antilla tai Ilarilla nyt kommentoitavaa tähän kohtaan?
ihan voisin Kemian suunnalta kysyä, että te käytätte kansallisesti keskitettyjä palveluja. Miten paljon teillä on niin kuin omia paikallisia palveluja sen lisäksi niin kuin laskentatallennossa? Kyllä meillä siis on. Meillähän on se PC-klusteri, joka on CSC:n kautta hankittu, ja nyt on uusi hankintaprosessi yhdessä tuon IT:n kanssa tulossa. Että kyllä meillä on lokaaliakin laskentavoimaa, mutta se ei vaan riitä. Me ollaan niin kyltymättömiä. Että. Mutta sitten se tallentaminen, niin se on semmoinen, mihin itse olen ainakin herännyt ihan viime aikoina. Että me käytetään toki CSC-palveluja, siellä on tämmöistä archive-tyyppistä, mutta sitten kun se on just, että kun se on, jos se on jonkun jatko-opiskelijan sit omassa tallennuksessa, kun hän lähtee pois, niin mihin mä sen paa? Mulla on tällä hetkellä semmoinen ulkoinen kuva. Sama ongelma siinä naapurissa. Se määrät on niin isoja, ne tiedostokoot on aika suuria, että se on sitten, että tähän kyllä tarvittaisi ratkaisua. Ja se on kustannustekijä myös. Kyllä juuri näin. Mä voisin itse asiassa täydentää tuohon vielä oikeastaan vastaus myös Jessikan kysymykseen. Sitten taas meillä kun on lähinnä tekstiaineistoja, me tehdään sitä XML-muotoon ja käytetään siinä tämmöistä TEI-standardia, Text Encoding Initiative, joka on jotain jo tosi pitkään humanistit kansainvälisesti suunnitellut. TEI-ohjeessa, niin siellä on aika hyvät ohjeet myös metatietoihin, ja silloin jos ne syöttää sinne XML-muotoisiin aineistoihin, niin jos olisi tilanne, että meillä olisi vaikka jatko-opiskelija, jolla olisi näitä aineistoja, niin siinä olisi sitten se hyvä puoli, että sen aineiston yhteydessä kulkee myös se metatieto ja myös ne, se meritoivuus, mikä sen aineiston tuottamisesta kuuluu sille tekijälleen. Että se on meillä ainakin helpottanut asiaa. Joo. Tartutaanko ihan tähän kiinni, josta jo vähän keskusteltiinkin, että sitten nämä paikalliset palvelut, mikä se on niin kuin tutkimushankkeelle, mitä tarvittaisiin, mitä jo on, mitä osataan hakea, pyytää ja mitä tarvitaan. Että jos mä komppaan tuosta Villen esityksestä, että tämä ei ole pelkkää niin kuin hallinnollista asiaa ja hallinnollisella klausaalilla, että nyt alamme harrastamaan avointa tiedettä ja tutkimusta, koska siihen todellakin tarvitaan sitten. Mä oon sitä mieltä itse, että tutkijoilla pitää olla tuki, koska tutkijoiden aika pitää kulua siihen ihan oikeaan siihen substanssiin, ja sitten yliopistolta pitäisi tulla tai miltä tahansa tutkimusorganisaatiolta sitten ne palvelut. Niin jatketaanko tästä keskustelua vaikka taas tästä päästä? Mä yritän miettiä tätä niin omista lähtökohdista. Joo, nimenomaan. Että joo. Tässä mallinnuksesta, mitä me tarvitaan. Me tarvitaan sitä tietokoneresursseja, oli ne sitten kansallisia tai paikallisia. Me ollaan tyypillisesti on se ohjelmisto, jota käytetään. Monesti ollaan mukana niissä kehittämishankkeissa, niin kuin mäkin käytän pelkästään avoimen lähdekoodin ohjelmistoa. Niin kuin tuossa aikaisemmin on viitannut, niin sitten kun on pitkään ja on ihmisiä tulee ja sitten he lähtee, niin juuri sitten se lähtevien ihmisten jättämän aineiston niin kuin hallinnointi ja mihin sen saisi järkevästi tallennettua, niin siinä ehkä olisi sitä tulevaisuudesta, missä ne seuraavat. Tietenkin me koko ajan tarvitaan sit koneresursseja ja määriä enemmän ja näin, mutta että nimenomaan sitten kun sitä on sitä tulosta ja on niitä datoja, että miten ne sitten järkevästi pidetään niin kuin ojennuksessa, että niihin on helppo palata. Joo. Ja tuossa just sitä ehkä, että se ei ehkä voi olla niin kuin yhden henkilön takana. Niin ei. Ihmiset muuttaa ja niin laittaa työtä. Et nyt miten mä näen niin kuin julkaisuissa, niin jo silloin kun mä aloitin väitöskirjatyön, niin niissä julkaisuissa yleensä aina kuvattiin ne käytetyt menetelmät niin yksityiskohtaisesti, että jos joku ottaa ohjelmisto, joka pohjautuu samaan teoriaan, niin hänen pitäisi suht vaivattomasti pystyä toistamaan ne kyseisessä julkaisussa tehdyt laskut.
Nykyään tässä on vielä siirrytty entistä yksityiskohtaisempiin, että monesti siinä artikkelin supplementaari-infossa annetaan sitä raakadataa. Että sieltä suurin piirtein vain kopipastetat sitä tietoa ja sitten jos sä käytät avoimen lähdekoodin ohjelmistoa, niin sä ensin lataat se ohjelma ja sä voit niin kuin periaatteessa pitäisi pystyä toistamaan yksi yhteen ne laskut. Mutta sitten se on niistä supplementaari-infoista tahtoo tulla aika pullukoita. Siellä on kovin paljon sitä raakadataa ja yksityiskohtaisesti asioita taulukoituna. Että olisiko sitten tässä sitten joku toinen tapa. Joo, Jessica, jatkaa. Kun puhuit niistä, että sä kerät, että sulla on avoimen koodin ohjelmia, mutta onks ne silleen hallittavissa, että jos joku sanoo, että se on käyttänyt tätä ohjelmaa ja sä haluat toistaa, niin onko niissä eri versioita vai onko ne julkaistu? Tiedätkö sä, että tarkalleen mikä on? Joo, kyllä niissä on iso versionumeroita ja sitten sä voit sieltä, tämän ohjelmiston ei ole suomalainen ohjelmisto, vaan itse asiassa Tanskassa on se. Heidän web-sivultaan kyllä voi sitten ladata myös niitä vanhempia versioita. Joo. Toki yleensä ihmiset tuppaa lataamaan sen uusimman tietysti, koska siellä olisi vähän... Teoriassa. Se riippuu, että minkä tyyppisiä muutoksia on tehty, mutta siinä taas tulee sitten se tieteenalan ymmärtäminen, että jos tulee eri tulos, niin mistä se kenties johtuu. Että se ei saa johtua siitä, että meillä on eri arkkitehtuuri siinä supertietokoneessa, millä me laskut on tehty, vaan sitten se täytyy tulla jostakin jonkun vian korjauksesta siinä ohjelmistossa tai kenties sitten jonkun asian parantamisesta, koska he ei täydellisiä ole. Niin se on jatkuvassa niin kuin muutoksessa se ohjelmistokin. Joo. Oletteko te keskenään niin kuin pohtineet just tätä säilömisen ongelmaa ja sen datan kuratoinnin ongelmaa, että kahvipöytäkeskustelussa, että voi että... yllättävän vähän. Kyllä sitä on välillä sivuuttu, että no niin, nyt sekin lähtee, että mihin me nyt pannaan. Niin. Ja tietenkin jos ne on siellä artikkelin supplementaari-infossa, ne kaikki raaka dataa siellä, vaikkapa ne koordinaatit niistä tutkituista rakenteista tai lasketuista rakenteista, niin sieltähän myös voisi seuraavana kopioida käyttöönsä S-ryhmässä tai jossain muualla. Että Joo. Mutta että ehkä tämä on semmoinen, mihin täytyy nyt vähän havahtua enemmän. Joo, että olisiko teillä nyt teidän oppiaineesta niin kuin pyyntö yliopistolle niin kuin tavallaan ikään kuin tukeen, että... No sitten olisi varmaan, kun näitä, sitä voisi varmaan ruveta virittelemään sellaista keskustelua, että niin. Miten tämmöisissä, että miten sitä voisi niin kuin, mikä olisi se järkevä tapa? Järkevästi niin kuin, me jokainen käyttää meidän omaa logiikkaa, joka niin. Yleensä ne tarkoittaa läjää ulkoisia kovaa-levyjä, jossa sitten no on niin, se data järjestetty sinne aina kunkin jatko-opiskelijan henkilökohtaisella tyylillä ja toivomuksena, että siinä on joku readme-faili, jonka lukemalla sitten avautuu, että miten se on sinne säilytty. Se on big data, kun niitä kovaa-levyjä. Niin, data. Joo. No, tässä on nyt haaste heitetty ja ehkä sitten jatketaan tästä keskustelua. No sen mä tiedän nyt, että sitten liikunnalla on jo tähän jo vähän ottanutkin tähän näihin palveluihin ja tietenkin tiedän sen, että on paljon sensitiivistä aineistoa, jossa sitten on ne omat juttunsa, niin mitä tutkimusryhmän johtaja kaipaa? No me ollaan liikuntatieteilijöitä, ei mitään insinöörejä ja datarakenteet ja koodaukset on meille yleensä aikamoista hebreaa monellekin. Et lähtökohtaisesti mä lähtisin siitä koulutuksesta, että jonkunlaista niin kun, tukea siihen, että miten tämä homma voisi mennä ja mitä ne on, miten me saataisiin asiat paremmin toimimaan. Et ihan semmoista ruohonjuuritason juttua, jota mä nyt oletan sitten vierihoitoa Ilari Korhoselta saavani tässä asiassa niin kuin ensimmäiseksi, että me päästään niin kuin jollain lailla alkuun ja mä saan itse ensin käsityksen, että mitä mahdollisuuksia on ja siitä voi niin kuin lähteä sitten jalkauttamaan sitä eteenpäin. Et se on mun mielestä niin kuin ihan ensimmäinen asia. Kyllä. Joo. Mites kuinka hyvin teillä oppiaineessa ihan tää niinku sellainen aineiston hallinnan suunnittelu
että se mahdollinen julkaiseminen olisi mahdollista jonain kauniina päivänä, niin kuinka hyvin, onko se teidän oppiaineen sisässä jo vai opitaanko se sitten siinä tutkimusryhmässä jollain tavalla tai onko se vaan hankkeenjohtajan harteilla, että osataan esimerkiksi lausuntopyyntöä kirjoittaessa pyytää näitä asioita tai pyytää lausuntoa sitten eettisistä kysymyksistä? No joo, kyllähän se niinku, no eettiset näkökulmat ja eettiset lausuntopyynnöt on tutkimuksen johtajan joo. vastuulla ja hänen täytyy sitten tutkimusryhmässään viedä niitä eteenpäin ja jalkauttaa, mutta kyllä niitä asioita tulee ihan peruskoulutuksessakin sitten jo liikuntatieteissä. Joo. Tieteissä kyllä, että kun monessakin tutkimuksessa lähtökohtaisesti puututaan jollain niin. lailla ihmisen fyysiseen koskemattomuuteen, niin ne pitää olla kyllä kunnossa. Mutta sitten tosiaan se, että kun sitä dataa on kerätty ja se, että millä lailla sitä anonymisoidaan ja miten sitä dataa ruvetaan sitten keräämään, minkälainen arkkitehtuuri siihen tulee. Nyt kansioista puhutaan vielä, kansiorakenteista. Joo. Kyllä ne sitten loppukädessä pitää itse katsoa, että ne opiskelijat lähtee tekemään sitä oikein. Joo. Antilta tähän kommentti. Tutkimusryhmällä, tuosta musiikkikin on yksi hyvä esimerkki, että siellä rakennettiin niin kuin ihan ikiomat jutut, joilla vaikkapa viidakkoaineistot, metanatoitetaan tai sitten musiikkiterapia-aineistot. Ja siinä tarvii niin kuin sitä pohjatyötä, että tavallaan saadaan se työkalu käyttöön. Eli tieteenalakohtaisesti. Eli jatketaanko siitä sitten tieteenalakohtaisesti? No tällä kierroksella, jos kysymys on se, että mitä tarvitaan, niin mä haluan sanoa, että tarvitaan yhteistyötä, tietoa ja aloitteellisuutta. Mä oon itse huomannut, että jos on aloitteellinen, niin aika monet asiat käy aika hyvin. Mulla kerran oli semmoinen bibliografinen selvityshanke meneillään, ja mä huomasin, että Fennica-tietokannasta ei saanut RefWorks-muodossa aineistoa ulos, ja sitten mä olin sinne yhteydessä ja mulle sanottiin, että tämä on asia, joka voidaan ehkä ratkaista, ja sitten mä ajattelin, että 3 vuoden päästä asia on niin paljon paremmin, ja siinä meni ehkä viikko tai kaksi, ja se oli jo sitten kaikkien muidenkin käytettävissä. Ja sitten kerran oli tilanne, tämä liittynyt tähän yhteistyöhön ja tiedon jakamiseen ja myös aloitteellisuuteen, niin me huomattiin, että oli useita hankkeita, jotka halusivat lisätietoa tästä TEI-standardista, ja sitten huomattiin, että siihen on mahdollisuus saada rahaa, että me saadaan sieltä TEI-yhteisöstä ihmisiä niin kuin kouluttamaan Suomeen, ja sekin onnistui itse asiassa tosi, tosi hyvin. Ja nyt on, voin tässä vielä mainostaa, niin ensi maaliskuussa on Oslossa semmoinen digihumanistien pohjoismainen konferenssi, jossa on myös muualta vierailevia puhujia, ja sinne kannattaa osallistua, ja siellä jaetaan tietoja ja luodaan uusia yhteistyökuvioita. Joo, meillä on handouttejakin tuolla joo, pöydällä. Joo, entä sitten tosiaan? Joo, mä tuossa pikkasen yritin hahmotella sellaista ideaalia, että mikä olisi kaikista mahtavinta, jos kaikki menisi niin kuin tosi hienosti. Niin oikeastaan semmoinen, joko se voisi olla niin kuin joku semmoinen niin kuin yhtenäinen alusta tai sitten kokoelma softaa ja rautaa ja resurssia, joka mahdollistaisi sekä ihan niin kuin tällaisten tutkimusideoiden niin kuin ideointivaiheesta niiden suunnitteluun ja niiden hallintaan ja aineiston keruuseen, aineiston hallintaan ja sitten sen julkaisuputken päähän saakka kattava järjestelmä, jolloin niin kuin, siitä voisi olla vähän erilaisia versioita. Voisi olla tämmöinen niin kuin light version, jota voi käyttää ihan tällaisia opinnäytettyjä tutkimusprojekteihin, mutta sitten voisi olla näitä tällaisia niitä raskaamman sarjan työkaluja sinne, kun tarvitaan vaikka jotakin tämmöistä niin kuin clinical trial-tason
hallintaa, jossa on just monenlaisia aineistoja, ja sitten siinä on niin kuin monimutkaista projektin hallintaa yhdistettynä siihen koko sen tutkimusprosessin viemiselle, läpiviemiseen. Ja sitten, että se mahdollistaisi myöskin sitten ihmisille sen saman arkkitehtuurin käytön, että ne tavallaan eri vaiheessa tutkimuselämäänsä elävät ihmiset ja kehittyvät ihmiset voisi kasvaa niin kuin tällaiseen ajattelutapaan, että silloin opitaan käyttämään tietynlaista proseduuria ja tiettyä apuvälineistöä ja tiettyjä käytänteitä oikealla tavalla aika lailla alusta saakka, jolloin se jossakin vaiheessa tulisi varmaan kantamaan aika hienoa hedelmää, että joko se semmoinen yhteinen alusta tai sitten yhteensopivat eri softat ja hardware-paketit kommunikoisi riittävän hyvin keskenään ja että ihmiset osaa sitä käyttää. Tämä olisi sellainen ideaali. Koska kyllähän nykyään fakta on se, että miten ihmiset toimii näin. Se on just näin, niin kuin, että ne ulkoiset iralliset kovalevyt ja sitten nämä kukin omintakiset tavat tehdä asioita. Ihmiset tottuu niin kuin niihin vehkeisiin, millä ne tekee asioita. Ja sitten siitä tulee ikään kuin semmoinen kultainen standardi ja niitä on paljon. Niitä on useita erilaisia standardeja. Ja sitten näiden yhteensovittaminen ei ole kovin helppoa, koska tottumukset määrää niin paljon siellä taustalla taas. Ja käytettävyys tulee tottumuksen kautta. Että tässä on paljon tällaisia niin kuin kriittisiä rajapintoja tietysti, kun ajatellaan sitä semmoista isompaa kokonaisuutta. Mutta se ideaalimalli on se, että jos voisi kasvattaa ihmisiä oikeisiin käytäntöihin, niin kuin tavallaan niistä pienemmän skaalan projekteista tosi isoihinkin projekteihin. Ne oppisi olemaan osana niitä isompia projekteja ja se arkkitehtuuri ja kaikki se hallinta olisi jo niin kuin jollakin tavalla hahmotettuna siellä taustalla. Ja sitten jos ajatellaan vielä, mitä meidän ihmiset täällä tekee, niin meillähän myöskin koodataan täällä. Ja meillä on taitavia ihmisiä, jotka osaa tehdä tällaisia toolboxeja, työkaluja, semmoisten aineistojen analysointia, joiden analysointiin muuten ei ole mitään työkaluja, että siis ne sitten räätälöidään sitä tarkoitusta varten. Ja mikä on ollut hienoa huomata täällä näin, niin nämä on myös sitten tällaisia avoimen koodin ohjelmistoja. Ne saattaa olla niin kuin MATLAB-alustan vaativia, mutta että ne saadaan tuotua sitten ulos saataville. Ja niitä oikeastaan niin kuin käytetäänkin aika paljon. Sitä aineistoa imuroidaan meidän web-sivulta ja nämä työkalut tulee sitten myös muiden käyttöön. Eli se, että joskus se lähtee tämmöisestä hyvin spesifistä tarpeesta ja siihen tuodusta ratkaisusta, mutta joka on sitten vietävissä myös muihin ympäristöihin ja joko vastaaviin tarpeisiin tai sitten sovellettavissa olevana menetelmänä johonkin muihin tarpeisiin. Joo. Mä annan Taijalle tässä kommenttipuheenvuoron, mutta mietitäänkö vielä yhdessä sitten laajemmin kaiken kaikkiaan. Tämä oli mainio johdanto, saan tästä aasinsillan seuraavaan kysymykseen, Taija, ole hyvä. Tämähän olisi tosi hieno ideaali, mutta mulle tuli ongelma meidän alueella ongelmaksi se, että me käytetään kaikennäköisiä härpäkkeitä meidän mittausten tekemiseen ja kaupallisilla laitteilla on yleensä kaupallinen softa tai joku database, mihin se tieto menee ja eipä sitä sieltä sillä lailla helposti imuroidakaan. Et niinku se ei ole suoraan niinku integroitavissa johonkin meidän omaan systeemiin. Tämä on niinku yksi haaste varmaan, mikä meillä tulee olemaan. Joo. Varsinkin varmaan just tämmöiset niinku oikein niinku merkittävää mittausta vaativat kokeet. Juuri tällaiset, jotka sit tuottaa kuitenkin sitä hirveän arvokasta perustutkimusaineistoa. Joo. Miten te muut pohditte tätä ideaalitilannetta, että jos elettäisiin siinä ideaalimaailmassa nyt jo, niin mitä se teidän tieteenalalla tarkoittaisi? Joo, Sakari. Joo, voisin lähteä liikkeelle. Jos lähdetään siitä, että olisi sillä tavalla, että tieteen ala humanistisessa tieteessä olisi niin kuin nykyisellään, mutta olisi ideaalitilanne, että siihen voitaisiin tuoda uusia innovaatioita, niin mun mielestä olisi hyvä, että ihan yliopisto-opetuksessa olisi sellaisia niin kuin pakollisia kursseja ja harjoitustöitä, missä olisi humanisteja ja ei-humanisteja samoissa
samoissa hankkeissa ja siis sillä tavalla, että siinä joko tuotettaisiin sähköisiä aineistoja muidenkin käytettäväksi tai sitten käytettäisiin muiden tuottamia aineistoja, jolloin niin kuin kädestä pitäen törmäisi siihen, että millaisia ongelmia on, kun käyttää muiden tuottavia aineistoja tai mitä haasteet siihen liittyy. Tai sitten jos itse tekee, niin miten voi täyttää vaikka aineiston tallentajan vaatimukset. Ja siinä voisi olla myös tällaisia koodausyhteistyötä ihan hyvin mukana. Ja silloin, jos vaikka nämä saattaisi olla aika pienimuotoisia hankkeita, mutta se lisäisi tosi paljon sitä ymmärrystä, että miten millaista on yhdessä tekeminen ja miten se pitää ottaa myös siellä aineistotasolla huomioon. Ja sitten lisäksi voisi olla sellaisia tukipalveluita, että jos nykyisin on ainakin Helsingin yliopistossa on kanslerin matkaraha, voi hakea, että jos haluaa matkustaa jonnekin, niin voisi olla tämän tyyppistä tukea, että jos haluaa kansainvälistä yhteistyötä tai sitten niin kuin siihen suuntaan, että kutsutaan Suomeen vieraille. Tämä Suomeen kutsuminen on siinä mielessä järkevämpää, koska silloin yhdellä matkakululla saadaan enemmän suomalaisista kuulemaan ja hyötymään siitä vierailijasta. Ja sitten voisi olla rahoitushakemuksessa voisi olla avustusta. Sitten tutkijoille tämmöinen koodaustuki olisi erittäin usein hyödyllistä. Ja sitten sen tyyppinen tuki, että jo olemassa olevat palvelut olisi paremmin tiedostettu. Muun muassa tällaisia asioita. Joo. Oletteko yleisöstä kommentoida? Mitä olisi sellaista, mitä nyt kättä pidempää pitäisi olla, että päästäisiin tähän, joka tuossa oli Villendiassa oli Haatajan kommenteista tästä tutkimuksen kestävyydestä, luotettavuudesta, saavutettavuudesta ja neljäs pointti oli siinä välissä käyttäjälähtöisyys, nimenomaan se ehdottomasti tärkein juttu. Saanko mä kysyä tästä, mitä te koette tutkijana teidän sen toimintaympäristön? Jos ajatellaan sitä kontekstia tavallaan, että onko se kansallinen vai kansainvälinen, onko teillä ollut siihen liittyen haasteita tai ongelmia datan julkaisemiseen, jakamiseen, siirtämiseen, ristiinrastiin ehkä? Onko ollut kansainvälisiä hankkeita, missä on tarvinnut jakaa dataa? Onko teillä käsitystä siitä, että missä on ulkomailla vastaavan tyyppisiä datoja ja voiko niitä helposti yhdistellä? Joo, mä sen sillä aikaa kun mietitte, niin briefaan Jessikan kysymyksen. Eli tässä tuli kysymys tästä kontekstista missä, ja toimintaympäristössä, jossa tutkimusta tuotetaan. Eli totta kai kansalliset jo, meillä on varmaan hirvittävän paljon hankkeita, jotka on moniyliopistollisia, saatika sitten, että kun tulee kansainvälisiä hankkeita ja mahdollisesti sitten mä sen verran jatkan Jessikan kysymykseen, eli sitten kun mennään esimerkiksi OECD-maiden ulkopuolelle, niin miten sitten tietojen siirto mahdollistuu, tai onko se mahdollista, minkälaisia kysymyksiä tulee siitä, kun ei sitä tehdä yksin omaan, tai se perushumanisti, joka tekisi yksin omassa työhuoneessaan piilossa muilta, vaan että ollaan sekä kansallisesti että kansainvälisesti monenlaissa yhteistyössä. Niin panelisteita kommentit tähän, joo, jos Esa aloittaa. Joo, tämä on aika tuttu alue, minkä kysymys osoitettiin. Ja ihan lähtien siitä, että jos ajatellaan tuommoisen vaikka isomman tutkimushankkeen suunnittelua, joka tapahtuu kansainvälisessä kontekstissa, että sanotaan nyt vaikka tämmöinen EU-hanke, jossa on partnereita vaikkapa lähes kymmenkunta ympäri Eurooppaa. Se on tietynlainen konteksti, mikä on aika tyypillinen, semmoisia nyt tehdään jatkuvasti ja kova on yritys, mutta harvoin menee läpi. mutta se, että kaikki se kommunikaatio, mitä tämmöinen vaatii, voihan niitä muutamia miitingejä olla siellä paikassa, mikä nyt koordinoi sitä, mutta sitten niin kuin se kaikki muu valmisteleva työ ja se järjetön niin kuin tekstipohjaisen tiedon vaihto ja sähköpostikommunikaatio, mikä on hirveän kömpelöä, niin kuin tiedetään. Tällainen vaihe tarvisi ehdottomasti sellaisia alustoja,
mutta esimerkiksi mä voin sanoa, että en mä tiedä niistä. Siellä voi olla, niin kuin, että käytettävissä olisi jo ihan soveltuvia työkaluja ja apuvälineitä tämmöiseen, mutta mä en ainakaan niistä ole kovin hyvin perillä, eikä myöskään ainakaan meidän tutkijat ole niistä kovin hyvin perillä. Että semmoista, niin kuin, minkä säkin viittasit, että pitäisi kyllä niin kuin varmaan ihmisten tietää vähän enemmän, niin kuin, että mitä on jo nyt saatavilla, jotta voisi lähteä sitten taas edelleen kehittämään asioita. Tämä olisi kyllä todella tärkeä pointti. No sitten taas toinen juttu on tämä tämmöinen jakaminen, että sitä tapahtuu minusta niin kuin hyvin monilla tasoilla, että on tämä tämmöinen tutkimusryhmätaso, jossa siinäkin jo pitäisi pystyä operoimaan jotenkin tehokkaasti ja luotettavasti. No sitten on tämmöinen kansallisen, tai sanotaanko joku yliopistotason niin kuin tutkimuskeskittymien yhteistyötaso. Eli semmoinen, että on tutkimuskeskusten tai tutkimusryhmien muodostama semmoinen isompi kollaboraatio. Ja sen ympärillä tapahtuva. Vaikka ajatellaan, että meillä on monitieteisen musiikin tutkimuksen keskus täällä, sitten meillä on aivotutkimuskeskus ja me tehdään yhteistyötä, sitten on muutamia muita tahoja, jotka on samassa ringissä. Niin se on yksi, sitten on tällainen kansallinen niin kuin eri yliopistojen taso ja sitten kansainvälinen Euroopan tason yliopistojen taso ja sitten mennään niin kuin vielä vaikkapa meiltä mennään Australian suuntaan ja meiltä mennään Pohjois-Amerikkaan. Ja britteihin ja tällä tavalla, että nämä on kaikki niin kuin vähän eri tavalla toimivia systeemejä ja organismeja sillä tavalla, että mutta selkeästi niin kuin tarve semmoisten suht helposti käyttöön otettavien järjestelmien suuntaan on olemassa, mutta se vaatisi valtavan määrän kyllä niin kuin ihmisten perehdyttämistä ja tämmöistä niin kuin motivoimistakin myöskin tällaisten käyttämiseen. Ja se on aina yleensä kiinni sitä koordinoivasta tahosta, että se saattaakin tulla jostakin vähän tuommoisesta, sanotaanko vähän konservatiivisemmalta suunnalta maailmaa näin, niin se voi olla niin kuin, että se on hyvin konkreettinen, hyvin sellainen käsityönomainen se tapa tehdä. Sitten voi olla semmoisen hyvin korkean teknologian labroja, jotka koordinoi jotakin, ja sitten sieltä tulee todella niin kuin jämptillä tavalla määritellyt järjestelmät, jotka otetaan yhteisesti käyttöön. Että vaihteluväli on aika iso riippuen siitä, että minkälaista kollaboraatiosta on kysymys. Mutta tarve on kyllä juuri olemassa niin kuin siitä, minkä sä viittasit. Niin, mutta sen pitää taipua, niin kuin, tai pitäisi tämmöisen alustan tai palvelun taipua niin kuin sekä eri tieteenalojen lävitse, että niin kuin kansainväliseen. Joo, se on niin kuin monidimensionaalinen. Se, joo, kyllä. Se on aika haaste. Jatketaan sitä, koska mä ymmärrän, että on tosi hyvin. Joo. Tuleeko teille nyt tässä niin kuin mieleen jo? Niin, että niin kuin se, mulla välillä se todellisuus on se, että Dropboxista jaetaan sitä dataa. Okei, joo. Google Driveissa. Niin, Google Driveissa. Ihan niin kuin raakatapa. Niin, tai sähköpostin liitetiedosto, mitä se tulee. Niin, totta kai, joo, kyllä. Se on aika vaatimaton. Version hallinnasta voi tulla kuitenkin. No Dropboxissa jotenkin onnistuu, mutta kyllä se niin kuin, se ei välttämättä ole. Ja tietoturva siinäkään. Niin, sekin, että mikä se on. Niin. Eipä sitä oo. Dropboxissa. Niin. Ei oo. Niin. Jos, vai onko? Mitä sanoo Ilari Korhonen? Ei oo. Ei taida olla, joo. Tässä me ollaan sivuttu jonkun verran tässä, mutta nimeämättä vielä, kuinka sitten tämä avoin tiede ja tutkimus niin muuttaa oppiaineen tavallaan käytänteitä? Plus sitten, että tuleeko sitä sisällöllistä muutosta siihen, ainakin nyt jos ajatellaan, mitä tässä Villen alkujohdannossa ATT-hankkeelle on asetettu tavoitteeksi, niin näettekö te niitä niin kuin ihan konkreettisesti nyt tässä ihan teidän arkipäivän työssänne? Kysyn sitä, että näkyykö jo, onko viitteitä siitä avoimen tieteen ja tutkimuksen ikään kuin hyödyistä, onko se vasta tuloillaan ja mitä sitten se tulema voisi olla sitten ihan oppiaineen sisällä, oppiaineen kehityksen ja opetuksen suhteen? Joo, no
tietysti se, niin kuin mä tuossa aikaisemmin mainitsin, se, että nyt julkaisujen liitetiedostoista tai niissä support-infoissa on enemmän sitä yksityiskohtia. Tämä kehitys on selvästi nähtävissä. Onko se sitten se tapa, jolla sitä tulevaisuudessa jaetaan sitä raakadataa tai niitä yksityiskohtia, niin välttämättä se paras. Toisaalta monet luonnontieteen alan lehdet, niin paljon niitä luetaan suoraan sähköisinä versioina. Ei koskaan niitä support-infoja sitten mihinkään lehtien kansiin väliin tavallaan panna. Tietysti nämä luonnontieteen alan lehdet, niin sitten monet kun niistä on maksullisia, niin sitten niistä saa sen open accessin, jos minä kirjoittajana maksan sen 3 000 tai enemmän siitä, että se on sitten se. Mutta toisaalta sitten kun meilläkään ei ole mahdollisuutta kaikkiin lehtiin ei ole pääsyä, niin sitten tämä avoimuus tietysti mahdollistaa sen, että päästään lukemaan niitäkin artikkeleita, jotka on maksettu näin niin kuin open accessiin, joihin meillä ei muuten ole siihen lehteen kenties pääsyä. Joo. Et sitä kautta se sitten helpottaa. Nythän se toteutuu tällä hetkellä silleen, että kun halutaan lehdestä X artikkelia, meillä ei ole siihen pääsyä, niin sitten ruvetaan miettimään, että jaha, kelläköhän kansainvälisellä tai kansallisella kollaboraattorilla olisi sinne pääsy, että lähetän sitten linkin, että voisiko mitenkään laittaa mulle tämän paperin, kiitos. Niin just, joo. Että tämä on se tämän päivän arkipäivä, miten se toimii. Että ja tietysti tätä kautta sitten mahdollisesti sinne opetukseenkin, että jossa sitten juurikin kurssilla X luennolla Y, niin huomaat, että joo, tuossa olisi kyllä ihan mielenkiintoinen asia, mitä haluaisin tuoda tähän mun opetukseen, mutta että jos mulla ei pääsyä juuri sillä hetkellä siihen materiaaliin, vaikkapa siihen artikkeliin, niin toki se sit jää käyttämättä. Toisaalta, jos se on sitten avoimesti saatavilla, niin sitten minulla on se mahdollisuus ottaa se siihen opetukseen mukaan. Joo. Ja se muuttaa sillä tavalla opetussisältöä. Kyllä, siihen sisältöön vaikuttaa sillä lailla, että no tietysti kun me käytetään tuommoista avoimen lähdekoodiohjelmistoa, sitä käytetään paljon tuolla meidän nanokeskuksessa, se vie aika suuren osa lohkaisen CSC-resursseista, niin no se on jo sitten lähtökohtaisesti tämmöinen avoin. Me tietysti käytetään sitä myös opetuksessa, koska se lisenssi mahdollistaa sen, että sitä voidaan jo opiskelijoillekin opettaa. Et se on niin kuin arkipäivää siinä niin, mielessä. Niin, se on niin siinä mielessä arkipäivää, että joo. Ei tarvitse lisenssirajoituksia, että voinko mä nyt nämä kaikki 20 kurssilasta, voisiko ne nyt yhtä aikaa tätä käyttää? Okei, joo. Riittääkö mun lisenssi? Aivan. Se riittää, kun niin. Niinpä, joo. Et siinä mielessä se näkyy. Joo. Mielestä lehtien liitetiedostoina olevista datoista, eli jos kustantajat huomaa, että ihmiset alkaa olla valmiita maksamaan datoista, niin ehkä niillä kustantajapuoli kohtaa olla jotain maksullista datajulkaisujärjestelmää. Kyllä, varmaan. Myös pistämään, että niin kuin nyt olisi ehkä vielä aikaa sitä avoin systeemi. Kyllä. Sitä ennen kuin ne kustantajat sinne availle. Niin. Joo. Ja kommentti tähän näin. Oli puhetta siitä, että julkaisuihin ei pääse, että niitä sitten haavii yhteistyötä tahoilta, mutta siis suora keinohan on tietenkin kysyä niiltä kirjoittajilta itseltään myös. Perinteinen niin kirjoittaja kopio ajattelu, jota ennen vain ajateltiin. Kyllä joo. Läheteltiin mitä nykyään toimii sähköpostissa, niin ne läheteltiin kirjeitse ympäri maailmaa kirjoittaa kopiot, mutta miksei aineistoakin voi yrittää kysyä sitten. Se on sitten enemmänkin sitten sen omistajan päivän mielentilasta kyse ehkä tai jostain muusta, mutta mulla sitten jatkoa vielä yksi semmoinen kysymys kaikille tieteen aloille. Näistä päättötöiden avoimuudesta, että se on tavallaan yksi tärkeä komponentti, mitä tutkimuslaitokset, organisaatiot, yliopistot tuottaa myös. Tästä tapauksessa niitä on ehkä harmillisen vähän yliopistoissa ainakin niin kuin saatavilla avoimesti. Ja kysymys on ehkä enemmänkin sit se, että onko se tekninen ongelma, vai onko se todellisesti semmoinen ongelma, kun on nyt kantautunut korviin, että pantataan niitä päättötöitä niin kauan, kunnes on julkaisut tehty ja sitten ikään kuin ettei vaan syödä sitä julkaisun ikään kuin mahdollisuutta pois, vaan julkaistaan ne päättötyöt sitten vähempiarvoisina
jälkikäteen. Tarkoitat varmaan lähinnä niin kuin väitöskirjatyön osa-artikkeleita ja kö? Ehkä maisteritason päätöskyötäkin voi pantata, kunnes on professori tehnyt siitä oman julkaisunsa. Ja se voi olla tietenkin epäreilu tilanne opiskelijalle jossain määrin. Siis, toki valmistuu, mutta että jos haluaa niin kuin hyödyntää sanotaan omassa CV:ssään tai niin kuin näkyvyyden kannalta avoimuuden kautta sitä omaa päätötyötä, niin se voi olla ongelma. Mutta ikään kuin linkaten tähän palveluihin, niin onko se tekninen ongelma ollenkaan se päätötyön avoimuuden? Joo, ei ole. Esimerkiksi meidän yliopistossa ei ole minkään näköinen, ellei kysymys esimerkiksi ole siitä, että syystä tai kolmannesta tekijä haluaa sitten vedoten omaan tekijänoikeuteensa, niin pitää työn pois vapaasta verkosta, jolloin se on luettavissa meidän arkistokoneelta, mutta siltikin se on tavallaan luettavissa edelleen arkistokoneelta verkkomuodossa. Eli että niin kuin myös näitä tämmöisiä niin kuin täysin avoimien on myöskin mahdollisuutta. Nämä on ehkä tyypillisiä kauppatieteissä ehkä enemmän semmoisissa, missä jostain syystä tai kolmannesta esimerkiksi toinen osapuoli, partneri, on ollut mukana siinä, joka haluaa sitten jostain kummallisesta syystä pitää sitten. Eli sellaisena mun käsittääkseni, jos on oikein, Marja-Leena komppaa mua, niin mä sanon sun kommentin tänne, eli kyllähän käytännössä likimain kaikissa yliopistossa tällä hetkellä jonkun sortin julkaisuarkisto on olemassa. Esimerkiksi kaikki opinnäytetyöt on mahdollista julkaista niin halutessaan avoimessa verkossa. Eli ei kai Suomessa ole nyt yhtään yliopistoa, jolta puuttuisi, vaikkakin on näitä yhteistyöjulkaisuarkistoja, mutta siis sellaisenaan se mahdollisuus opinnäytetyön julkaisemiseen on kaikilla yliopistoilla. Ei, jos ei ole omaa, mutta siis niin, käytetään sitten niin kuin, joo. Eli kuitenkin niin kuin jollain tavalla jokainen opinnäytetyö on mahdollista laittaa avoin. Teknisesti on mahdollista. Tuota ongelmaa, mitä mainitsit, sitä on olemassa. Teknisesti on mahdollista. Joo. Et Heldaahan toki käyttää useampikin korkeakoulu. Et voi olla tällaisia yhteisöjä. Meillä nyt on mainio Jyks, jonka kaikki tuntevat tässä maailmassa. Jatkatko? Joo. Itse asiassa artikkeleihin palaten, jatka vielä jos sulla. Joo, ei mä tähän päätin opinnäytetyö kommentoin. Mä panelisteiltä haluaisin kysyä nimenomaan tästä Jyksistä ja tästä näistä rinnakkaistallenteista, näistä mistä jo sivuttiin tuossa, että niistä tarvitsisi useamman niitä embargoja. Että mitä mieltä te olette niistä yleensä, että kun tässä keskustelussa, aina kun puhutaan tästä, niin nousee nämä artikkelien maksut, jotka todellakin on kovia. Ja nehän tulee valtavan kalliiksi, jos nyt on ollut just sitä laskennallista, että kuinka paljon esimerkiksi Suomessa käytetään näitä niin sanottuja hybridilehtiin, että maksetaan sen lehden tilaushinta plus sitten vielä maksetaan näitä yksittäisiä, joille kustantaja hyötyy kaikkein eniten. Mm-hmm. Koska kaikissa lehdissä ollenkaan ei ole sitä embargoa, ja niissäkin missä se on, niin se on tavallisimmin sellaisen vuosi, joka loppupeleissä kuluu tosi nopeasti. Mm-hmm. Että jos ajatellaan, että parempihan se on, että se on edes vuoden päästä kuin ei silloinkaan. Mutta tuossa kerkisi näkin jo katsoa Taijan julkaisuja täältä, niin niistäkin saisi jo itse asiassa aika tosi monta syksyä laitettua avoimesti. Voidaan laittaa. Joo, eli tästä meidän rinnakkaistallentamisen asiantuntija kommentoi näistä hybridilehdistä ja näistä tosi kovista Open Access-lehtien kirjoittajamaksuista ja siitä, että kun kuitenkin käytännössä teknisesti jollain tavalla, kun miinustaa tämän embargoajan pois, mä kerron etäseuraajille tämän keskustelun lyhyesti, niin se toki on mahdollista sitten, että nämähän on tämmöisiä julkaisustrategioita, joita jokainen yksikkö, jokainen oppiaine, jokainen laitos, jokainen tiedekunta, jokainen tutkija itselleen tekee, että mutta sellaisenaan niin kuin tähän sitten taas alkuperäiseen kysymykseen, niin teknisenä toteutuksena on tällä hetkellä mahdollista opinnäytetöissä ynnä muissa tutkimusraporteissa. Mutta jatkotaanko tästä tavallaan sitä tieteen sisäistä muutosta?
Niin, no nythän on tullut oikeastaan niin kuin rahoitusanomuksista ja sen tutkimuksen suunnitteluvaiheesta lähtien, niin kuin aikaisemmin jo sanoin, että niin kuin akatemian ja opetus- ja kulttuuriministeriön rahoja kun hakee, niin siellä pitää olla avoimesta julkaisemisesta ja myöskin avoimesta datasta on se suositus, että sieltä se pitää niin kuin suunnitella siitä ja aineistohallinta myöskin ollut auki kirjoitettuna sinne, että miten se tehdään. Et sillä lailla niin kuin jo suunnitteluvaiheessa on pitänyt niin kuin, nyt viimeistään pitää mennä jo siihen vaiheeseen, että se on suunnitellumpaa ja myöskin se datan hallintaa pitää ruveta miettimään eri tavalla ja jollain lailla sitten paremmin kouluttamaan meidän opiskelijoita ja jatko-opiskelijoita, tutkijoita itseni mukaan lukien siihen hommaan. Että Joo. Entäs sitten kun on hirmu paljon dataa saatavilla, niin mitä ajattelet professorina, että miten se oppiaineen sisältöjä, esimerkiksi näitä opetussisältöjä, muuttuuko? No meillä se on, tämä kokeellinen luonne on niin vahva vielä, että kyllä me opiskelijat laitetaan sinne laboratorioon ja itse kerätään sitä aineistoa, että sillä lailla niin kuin valmistakin aineistoista voi tehdä opinnäytetöitä esimerkiksi, mutta sitten me nähdään, että sillä on niin kuin arvo sinänsä, että osaa myöskin niin kuin sitä kohdata ihmisen ja toimia ihmisten kanssa. Joo. Suuret aineistot totta kai ja pyritään myöskin rakentamaan sellaisia tutkimuksia, jotka täydentää toisiaan ja saadaan jossain välissä sitten sitä big dataa, josta voisi sitten olla parempaa ja suurempaa hyötyä. Hyötyä että, mutta me ollaan siinä portailla, että näitä asioita pitää ajatella. Mm. Mm. Et niin kuin muutosta niin. On, se muutoksen tuulia jo tuntuu. On, tuulet tuntuu jo. Tuntuu, joo. Joo. Jatketaanko tästä keskustelua edelleenkin? Joo, no mä humanistisissa tieteissä mä oon havainnut sellaisen muutoksen, että toi tieteen termipankki, jossa on myös luonnontieteiden alan termejä jaetaan ja aina tieteenalakohtaisiin niin kuin asiantuntijaryhmien laatimina, niin mun mielestä se on aika hyvin levinnyt eri humanistisiin tieteisiin ja se on synnyttänyt niin kuin ajatuksen siitä, että paitsi että tieto on hyvä jakaa, myös se, että tällaisia hankkeita voidaan tehdä yhdessä niin kuin tieteenalan sisällä ja sitten ja ajatuksen siitä, että se edistää myös tieteiden välistä keskustelua. Ja itse asiassa siitä voidaan edetä myös kansainväliseen samanlaiseen yhteistyöhön, jos niitä termejä vielä käännetään tai annetaan vieraskielisiä termivastineita, mutta se on semmoinen asia, minkä mä huomannut. On tietysti paljon muutakin muutoksia ollut, mutta se on näkynyt aika vahvasti. Joo. Mites sitten vielä? Meillä aika selkeästi näkyy tää tämmönen avoimuuden lisääntyminen semmoisessa ilmiökentässä, kun meillä on kaksi kansainvälistä maisteriohjelmaa, jotka yhdessä muodostaa Music Psychology Training -kokonaisuuden. Jos mä ajattelen vaikka ihan musiikkiterapia-alaa ennen kuin me käännyimme kansainväliseksi ohjelmaksi, niin meillähän julkaistiin tietysti opinnäytteitä pienimuotoisesti. Ne oli suomenkielisiä ja niitä ymmärsi osa suomenkielisistä lukijoista. Ja sitten kun tämä kansainvälinen puoli tuli kuvaan mukaan, niin se positiivisella tavalla vaikuttanut ainakin meidän tapauksessa siihen, että meidän on pakko katsoa sitä tasoa vähän niin kuin tarkemmin, että mitä tuonne uskaltaa laittaa jyksiin saataville, koska jos se on ihan niin kuin mahdotonta, niin sitä kyllä jumpataan siinä loppuvaiheessa niin paljon, niin kuin, että se rima ei heilu ihan hirveästi, kun se laitetaan sinne kaikkien saataville. No tästä tietysti seuraa se, että se positiivisella tavalla avaa niin kuin sitä, mitä täällä tehdään, mitä meidän ihmiset tekee, mitä ne tekee yhteistoiminnallisesti toisten kanssa. Ja se on tavallaan se on ihan käypäinen niin kuin julkaisumuoto, siis gradujen ja sitten tietysti myöskin väitöstutkimusten julkaiseminen
Jyksin kautta. Mm. Se on ihan mainio. Ja tuota, kävijämääristä päätellen, niin sille on ihan tarvettakin. Siis paljon virto ladataan sieltä. Joo. No sitten toinen juttu on se, että meillä on myös joskus sitten niin päin se tarve, että se on julkaistu ensin siellä Jyksissä, se opinnäytetyö, ja sitten siitä pitäisikin kirjoittaa se paperi. Niin se tapahtuu silloin näin päin, niin kun, että se on jo siellä tällaisessa opinnäytetyön muodossa, mutta sitten se tiivistetään julkaisuksi, joka yritetään saada lehteen läpi, joka myöskin joskus onnistuu niinkin päin. Ja tota, silloin sitä on jo harjoiteltu siinä opinnäytetyön vaiheessa, niin kuin kuuluukin. Sitä varten sitä tehdään sitä opinnäytetyötä, että siitä opitaan. Ja sitten niin kuin se seuraava askel on se, että ruvetaan menemään sinne oikeiden julkaisujen suuntaan. Ja sitten se kommunikoi vielä niin kuin tiiviimmin siitä tekemisestä ja ehkä laajemmin sitten ulospäin. Tämä on tosi positiivinen tämä kehityskulku tässä suhteessa. Ollaankin meillä päin havaittavissa. Joo. Mikko, sulla tähän lisättävää. Eiköhän sinä tullut. Yleisiltä kommentteja vielä. Tämä Open Access-julkaiseminen on mahdottoman mielenkiintoinen ja sisältää paljon kysymyksiä. Ja onko yleisö nyt halukas osallistumaan tähän? Timo jo. Jatketaan tästä rinnakkaistallennusjärjestelmästä. Yksi taitaa olla ja varmasti jonkin näitä Suomen edistyneimpiä järjestelmiä tässä suhteessa ja tuntuu olevan hyvin sanotaanko nivoutunut tuonne laitosten arkeen sikäli, että se kuulostaa ihan niin kuin luonnolliselta jatkelta sille työlle, mitä siellä tehdään. Ja näinhän se tulisi ollakin itse asiassa. Ja tuota, esimerkkejä maailmalta, niin jossa niin kuin rinnakkaistallennusjärjestelmän käyttöastetta nostetaan, niin on olemassa niin organisaatioita, joissa se mandaatin voimalla ikään kuin luodaan semmoinen pakko siihen. Mutta että aina parempi tietenkin, jos se tapahtuu vapaaehtoisesti ja niin kuin ikään kuin hymyssä suin enemmänkin. Mutta tota, kysymyksenä Jyksistä ihan tekninen yksityiskohta, että mä lähden jo kävelemään tästä kohti tuota asiantuntijoita. Yksi keino tavallaan välttää niitä embargoja tai ikään kuin haastaa se embargoin tuoma haitta, niin on semmoinen ikään kuin digitaalinen ominaisuus siinä rinnakkaistallennuksessa järjestelmässä. Sitä voi ikään kuin sitä itse tekijältä pyytää sitä kopiota, semmoinen ikään kuin hyvin semmoinen helppokäyttöinen ominaisuus siinä itse järjestelmässä, jossa sitten teidän tekijän kopio pyydetään embargon aikana ja se on ihan laillisesti ihan ok ja sillä tavalla pääsee ikään kuin käsiksi siihen artikkeliin, vaikka se ei olisi muuten saatavilla siinä. Kysymyksenä, että onko Jyksissä tätä ominaisuutta hyödynnetty ja tiedostetaanko se ikään kuin ominaisuuden sinänsä? Kyllä, ominaisuus tiedostetaan. Tämä on mun henkilökohtainen suuri haaveni, yksi niistä. Eli silloin semmoinen olemassa, tai pystyisi laittamaan semmoinen request copy, tai voisin laittaa suomeksikin, mutta siis, että pystyy nimenomaan pyytämään tekijältä sen kopion. Mutta me Jyksissä on nyt niin paljon vanha versio, että meillä on justiinsa hankkeena, että me puhutaan siihen uutta versiota, se työ on meneillään. Ja me toivon mukaan saadaan Jyksiin uusi versio, joka on aika monta versiota uudempi kuin nykyinen, jonka pitäisi tuoda sitten muitakin palveluita. Että toi on yksi tärkeä, mikä siinä olisi helppo kanava, millä voisi pyytää suoraan sen embargon aikana. Toinen semmoinen, mitä siihen pitäisi ehdottomasti saada, on sosiaalisen median palveluita, tämmöisiä ominaisuuksia, mitkä houkuttaa ja tuo sitä lisäarvoa ja markkinoista artikkelia. Mutta nämä on meillä kaikki niin kuin ikään kuin agendalla ja toivon mukaan sen uuden version myötä saadaan sitten siihen lisäpalveluksi. Joo. Kiitos Marja-Leena. Ja eli tosiaan sen verran jatkaakseni tästä ja oikeastaan sitten jatkona panelisteille, että kuinka houkutteleva teidän mielestä olisi sellainen, että leikitään nyt, että meidän Jyks on se jonain kauniina päivänä siinä kuosissa, että se onkin itse asiassa samalla sitten tutkijoiden tavallaan tämmöinen sosiaalisen median palvelu. Eli teidän profiilit löytyy sieltä, julkaisut, kaikki se mitä te haluatte, ehkä teette muutenkin ResearchGateissa, Orchidissa ynnä muissa niissä teidän tieteenalan spesifeissä yhteisöpalveluissa, niin miltä tämä kuulostaisi teidän mielestä? Lähetäänkö vaikka ihan taas
Saatte hyvä. Niin. Sitten voisi melkein jättää. Tietysti sitten tulee se, että Research Gatein kaikki tunteet. Sitten pitäisi jossain mainostaa, että no, mä en ole enää niin aktiivisesti päivitä Research Gatea, mutta mä oon täällä Jyksissä. Se pitäisi sitten sen linkki tavallaan tuoda, mutta mikä ettei. Niin, että se tavallaan tulisi vähän niin kuin automaattisesti, että ikään kuin vaikka kirjastolla julkaisuyksikkö vähän niin kuin tekisi sun puolesta asioita ja pitäisi huoleen, että siellä on julkaisuluettelo aina kunnossa. Ja... Niin, tai sitten lähinnä niin kuin se, että ihmiset osaisi hakea, nyt ne hakee sieltä research-tiedistä, niin sen sijaan, että ne hakisi mun tietoja sieltä, niin mun pitäisi ehkä sitten vaan siellä research-gateissa olla, että katso. Ja siellä mulla olisikin sitten kaikki. Tietenkin siinä sitten ehkä pitäisi olla jotain semmoisia ominaisuuksia, jotka on vielä ehkä beyond sen, mitä research-gate voi tarjota. Että sitten tulisi se siirtymä tehtyä. Sanotaanko näin? Itse asiassa yksin löytyvyys hakukoneessa on erittäin hyvä. Yksin hakukone optimoitu, eli periaatteessa se aineisto, mikä on Jyksissä, niin se löytyy kyllä, että se olisi paremmin kuin Akademia edustaja ResearchGateen laitettu. Ja se Google Scholarissa esimerkiksi nousee hakutuloksissa hyvin kärkeä. Että se löytyvyys sitä kautta on kyllä hyvä. Että aina, että siellä tällä hetkellä ei ole sitä tutkijalähtöistä profiilia, mitä näissä on sosiaalakateemisissa, sosiaalisovelluksissa, jossa on tutkijasta lähtöisin. Semmoinen toiminta pitäisi kyllä saada yksin. Niin, onko teillä siis jonkinlainen kriisijärjestelmä, missä näin on niin kuin yleensä ajatella, just, että se puoli tulee, niin kun tulisi siitä tutkimustiedon hallinnan järjestelmä. Joo. Nyt ei vielä ole. Joo. Nyt just tässä kohtaa. Joo. Joo, mä vielä kommentoisin ResearchGatea, että sehän ei ole arki. Ei. Jos sitä haetaan, se ei ole niin näkyvä, ei välttämättä tutkijalle näkyvä ero heti, mutta se on niin pitkän päälle. Joo. Niin se sille ei oikeasti tiedä. Se ensinnäkään se ei ole ihan avoin ja sitten toisekseen niin nämä palvelut, niin niistä ei tiedä, mitä niillä sattuu ja tapahtuu. Että siinä mielessä nämä meidän julkaisuarkistot on ihan niin tähän aika suoraan kytkyksissä meidän niin tähän pitkäaikaistalumiseen. Jos mä kompaan tähän, mä ymmärrän hyvin niin kuin esimerkiksi ResearchGatein houkuttavuuden on se, että voi kuitenkin itse profiloida itsensä sillä tavoin kuin haluaa ja kertoa itsestänsä sen, että mitkä on mun ekspertiisi ja sillä tavalla. Eli sitten jos haluaa esimerkiksi vaikka, että jos mut vaikka jonain kauniina päivänä kutsuttaisiin jonkin konfaan puhumaan, niin mahdollisesti joku on löytänyt mut ResearchGatein kautta, jos en ole sitten se johtava tutkija maailmassa, mutta nuoremmalle tutkijalle mahdollisesti hyvä väylä. Mutta tässä siis niin kuin, tavallaan nyt meidän Jyks on todella hyvä siitä, että jos nyt onnistuu hakusanat laittamaan sillä tavalla, että tämä Google Scholarin algoritmi nyt jotain ymmärtää, niin kyllä se meidän julkaisut sieltä hyvin nostaa esille, että tämä oli varmaan tämä pääpointti, että se algoritmi toimii hyvin siellä, me ollaan ymmärretty se, miten se toimii. Joo, ja se on ihan optimoitu ohjeiden apulaisena. Joo. Yksityiskohta vielä tuohon sillä tavalla, että esimerkiksi Tutkassa, kun siellä on niitä open access rasteja, että onko niitä kanssa julkaistu ja onko avoimesti saatavilla ja muuta, niin OPAM ei hyväksy Akademia Edua ja ResearchGatea virallisena avoimena tallennuspaikkoina. Eli jos on avoimesti saatavana niitä kautta, niin ei pistetä rastia uutuun. Mutta jos on Jyksissä, niin pistetään rastia uutuun. Tämä on hyvä tieto. Ministeri alkaa olla entistä enemmän kiinnostunut näistä rasteista kuuluissa. Tämä oli tärkeä, jota valutetaan nyt sitten organisaatioissa alaspäin tämä tieto, että se voi olla tosiaan hämmentävä näissä yhteisöpalveluissa, että todellakin ja tässä. Mutta joo, jatketaanko, mitä itse ajattelet? Nyt sulla olisi paljon artikkeleita, jotka voisi laittaa yksiin. Kirjoitin, että update 1. Helppohan se olisi, jos kaikki olisi niin kuin yhdessä paikassa ja tarvitsisi vain niin kuin yksi systeemi ylläpitää. Joo. Miten teidän tieteen alalla ikään kuin se näkyvyys ja se vaikuttavuus, onko se pelkästään ne kovimmat artikkelit
riittääkö se nuorelle tutkijalle vai haluuks hän jo niin kuin personoida itsensä sieltä niin kuin jotenkin esille niin kuin todella tutkijapersoonana? No, mun nykyisissä jatko-opiskelijoissa niin kuin huomaa, että ne, jotka on syntynyt sosiaalisen median aikakaudella, niin ne on aktiivisia siellä ja niin kuin markkinoi itseään myös julkaisujen avulla siellä kautta. Että, mutta kyllä perinteisesti vielä kovat julkaisut riittää. Joo. Se on sama luonnontieteissä. Joo. Mites jatkatko tästä keskustelusta? No mä en tätä Jyksi sinänsä tunne. Tai no se on niinku meidän julkaisuarkistojahan on. Joo, mutta kuulostaa siis ihan hyvältä toi profiiliajatus. Ja mä en tiedä, onko sellaista missä, mutta periaatteessa voisi olla niinku yksittäisen tutkijan niinku ylittäviäkin profiileja vaikka siihen tapaan, että tästä liikuntabiologian aiheesta ovat kirjoittaneet paljon käytettyjä luettuja artikkeleja myös nämä Jyksissä olevat tutkijat ja jotain tämän tyyppistä. Niin, eli sit, et se ei olisi enää vain yhden tutkijan varassa ikään kuin vaan, että et sitähän tietenkin nyt nämä tutkijayhteisöt, ResearchGateit ynnä muut, pyrkii niinku, siis niinku ryhmäyttämään ihmisiä sinne aina tietyn alan tai asiantuntijuuden alle. No monitieteilijä sanoisi tähän. Aika monenlaista on meidän suunnalla kyllä varmaan. Että se on tavallaan vähän semmoista sukupolvien välistä eroa kyllä, mutta paljon yksilöllistä vaihtelua, että kuinka hanakasti ihmiset ovat tuomassa itseään esille eri yhteyksissä ja niin kuin omia profiileja laittamassa sinne. Totta kai ihmiset, jotka on uransa alkupuolella, niin yrittää aika paljon kuitenkin sitten tuodakin niitä siihen astisia tekemisiä ehkä saataville ja sitä kautta ehkä sitten herättämään uteliaisuutta ja kysymyksiä ja kutsuja ja niin edelleen. Se on ihan normaalia, huomaa uraa sitä kautta. Ja sitten vanhemmassa porukassa kokeneempia tutkijoita, proffia ja näin, niin voi ilmetä jonkinlaista laiskuutta jopa samalla saralla, ettei niin paljon tapahdu juuri mitään. Ettei kukaan tulisi kysymään. Niin, koska siitä saattaa seurata se, että joutuisi olemaan niin kuin, joutuisi päivittämään jotakin liian usein tai joutuisi päivittämään jotakin liian moniin paikkoihin tai sitten, että joutuisi vastaamaan kysymyksiin, johon ei ole aikaa. Siis ihan tällaisia konkreettisia arkielämän reunaehtoja. Mutta siis monenlaista versiota löytyy ainakin meidän ihmisten keskuudesta ja se on ihan ymmärrettävää. Siinä vaikea olisi niin kuin pakottaa ihmisiä johonkin tiettyyn formaattiin ainakaan. Että kyllä se varmaan se itselle sopiva profilointi ja sitten siitä seuraava viestintä näin, niin on hyvä pitää myöskin se puoli avoimena, ettei ei liikaa ohjata. Onhan se toki jollain tavalla niin kuin tutkijan vastuukin, että tekee nyt edes jotain sitten sen sijaan, että tyytyy sitten pelkästään ehkä julkaisemaan siinä kolmosluokan lehdessä, eli että tekee sen oman näkyvyytensä ja samalla tietenkin tuoda affiliaation esille. Sitä varmaan meidän epäilemättä tutkimuksesta vastaava vararehtorimme olisi tosi tyytyväisiä, että siinä sitten tutkijaprofiilin yhteydessä muistuu se affiliaatiokin mieleen. Mut tulisiko Ylisöltä tähän kohtaan kysymyksiä nyt? Jessica. Aina. Mulle tuli vaan tuossa mieleen niin just tästä julkaisuarkistosta ja tutkijan niin kuin profiilin luomisesta. Miten se on SKS, teillä on kustantamo, mutta ei teillä ole niin kuin julkaisuarkistoa. Onko ihmiset niin kuin sitten muissa yliopistoissa, laittaisitteko te? Mun mielestä SLS:ssä niin me tehtiin semmoinen julkaisuarkisto myös Dooria. Meillä ei ole sellaista SKS, että meillä on niin kuin julkaisuluetteloita on kyllä näkyvillä, mutta sitten aika monet niin kuin SKS:n tutkimusosastolla on niin, että aika harvat on SKS:n vakituisia työntekijöitä, vaan ne on projektitutkijoita tai sitten ne voi olla apurahatutkijoita, joilla on työtilat SKS:ssä ja nekin, jotka on vakituisessa työsuhteessa, usein ne tekee myös tiivistä yhteistyötä jonkun yliopiston kanssa, jolloin niillä saattaa olla sitten siellä yliopistoiden. Niin, mutta se tarkoittaa, että se ei välttämättä niin kuin, sitä ei koota sitä jonkun tutkimushankkeen niin kuin
tavallaan yhteen kaikkea, mitä siitä on syntynyt? Ei ole sillä tavalla. Joo, toi on itse asiassa aika hyvä kysymys. Sama funktioita voi ehkä toteuttaa aika monella tavalla, mutta toi on kyllä hyvä pointti. Tosiaan varmaan tämmöinen tämä ryhmäytyminen ja ryhmän tuotokset, kollaboraatio ynnä muu, niin se toki on varmasti sitten tänä päivänä, kun se yksin tekeminen kuitenkin jollain tavalla vähenee tai yhä yleistyy kuitenkin yhteistyössä tekeminen. Elikkä... Onko sinulla hakatunnuksia? Ei ole tällä hetkellä. Täytyy saada. Ei, mutta tämä on niinku se, että meillä on niinku tutkijoita, niin, jotka ei nyt ole tässä. Niin. Tämä täytyy jotenkin suunnitella kyllä tosi niinku joustavasti. Joo. Tässä haaste ATT-hankkeelle, että hakatunnukset pitää sitten jollain tavalla pystyä toimittamaan niille, kenellä sitten niiden organisaation puolesta tulee. No vielä muuten tuohon Jessikan kysymykseen, niin SKS:hän on nyt Open Access julkaisemassa noita Studia Fennica-sarjan vanhoja julkaisuja, ja jos se Open Access -julkaiseminen kehittyy, niin sitten itse asiassa sitä kautta voi syntyä tämmöinen jollain tavalla, tai syntyykin. Joo. Onhan toki erilaisia, THL:llä on oma iso arkisto, jossa monet lehdet, niin kun, että sieltä saa linkata sitten omiin esimerkiksi profiileihinsa, että onhan näitä erilaisia arkistoja olemassa, ja tieteenalalla toimitaan sen oman periaatteen mukaisesti, koska tärkeintä on se tieteenalan sisäinen kommunikaatio ja se tieteen oma kehitys ja edistyvyys sitä kautta. Timo, joo. Ville, anteeksi. Timo. Aurinko paistaa niin sopivasti katsottu. Se on kevättä rinnassa valmistella. Hakasta sen verran, että se on ihan oikein iso kysymys, että miten tämä access järjestetään. Sitä ollaan jonkun verran pohdittu siltä pohjalta, että haka ei niin kuin yksinään ATT-palveluissa riitä semmoiseksi niin kuin federaatiojärjestelmäksi. Mutta sitten toinen puoli on se, että esimerkiksi SKS ei käsittääkseni mikään estäisi liittymästä niin kuin hakafederaatioon, ei myöskään monia muita niin kuin organisaatioissa. Hakassa on toki sääntöjä ja siihen liittyminen ei onnistu silleen ihan noin vaan, mutta niin kuin se kannattaa niin kuin tutkimusyhteisön pohtia, että voiko se oma organisaatio lähteä niin kuin mukaan siihen. Hakasta on paljon hyötyä monille muillekin, mutta me joudutaan käyttämään virtua myöskin, koska monet sektorin tutkimuslaitokset ovat Virtussa kiinni, eivätkä Hakassa, ja sitten siitä tulee niinku ongelma, ja se tietohallinnon päihittäminen siellä sektoritutkimuslaitoksessa on huomattavasti hankalampaa kuin se on esimerkiksi yliopistossa. Se kuvio on vähän monimutkainen, mutta kannustamme Hakaan liittymistä niille, joille se vain on niinku teemansa puolesta mahdollista ja näin poispäin. Joo, tämä oli tärkeä puheenvuoro. Eli hakafederaation liittyminen sitä mukaan, kun organisaatio niin itse haluaa, ja käydä siitä keskustelua sitten CSC:n kanssa. Kyllä. Mm. Taija on kiireinen tällä hetkellä, tiedän. Mä kiitän tässä kohtaa panelista, ja meillä on ollut todella vilkas keskustelu tässä, ja mä uskon, että sekä paikalla oli että etäseuraajat on saanut tästä varmaan omille tieteenaloille plus oppiaineisiin sisälle jo varmasti hurjan paljon sellaisia vinkkejä, joita ei ehkä ole tullut ajatelleeksi sitten aikaisemmin. Ja todella paljon kiitoksia tässä kohtaa. Jatketaan kahvimerkeissä ja työpajaan ja keskustelua. Eikö totta? Joo. Mä oon heittänyt nyt tuonne 3 ehdotusta. Tässä kahvin aikana voitaisiin miettiä, että onko muita aiheita, onko noin okei. Okay. Tässä voisi olla ehkä vähän semmoinen open space-tyyppinen lähestymistapa, että valitaan muutama teema, sitten kokoonnutaan ja jutellaan. Tarkoituksena olisi oikeasti, että me saataisiin ihan tekstiä aikaiseksi, siis ihan niin kuin ranskalaisia viivoja tai jotain, niin kuin saataisiin
paperille ihan semmoisia ajatuksia ja ideoita, että saataisiin niinku täältä kotiin vietäväksi mahdollisimman paljon, mitä me voidaan niinku purkaa ihan käytännössä. Koska näillä on ihan oikeasti nyt tässä on hyvä sauma vaikuttaa, että mitä tehdään nyt tässä vielä tätä ATP-hanketta jo vielä jäljellä ja mietitään koko ajan näitä, että mitä tehdään, mitä kannattaa. Joo, ja peilataan myös jonkun verran niitä tulleita vastauksia tähän kyselyyn nyt tässä loppusession aikana sitten. Niin, eli joo, siis meillä on kahvin aikana. Joo, no mä voin siitä kertoa jälkeen. Sitten kahvin jälkeen, mikä tämä palvelukysely on. Joo, palataan eli siitä. Meillähän oli se palvelukysely tässä ilmoittautumisen linkkinä ja mä oon laittanut teillekin ja yritetään avata sitä pikkasen. Siellä oli jopa siinä mielessä jännästi, että niitä oli tullut kuitenkin niitä vastauksia jonkun verran. Paljon, ja oli tullut englanniksi ja ruotsiksi myös paljon. Että jotenkin se nyt tässä hetkessä on osannut tavoittaa sitten yleisönsä. Mutta todella paljon kiitoksia panelistille paneutumisesta tähän asiaan ja avatessanne tätä oman oppiaineen problematiikkaa. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia.